Okay, hello, Michael. Once again, nice to have you with us in this self-investigation gathering. We agreed that you start by doing some kind of an introduction for today about vairāgya and bhakti. So, please. Bhagavan often used to say, bhakti is the mother of jnana. That means love is what brings about the attainment of jnana, which is our real nature. Joten Michael tuossa totesi, että Bhagavan sanoi monesti, että bhakti, eli tämmöinen antaumuksellinen rakkaus Jumalaa kohtaan, on niin kuin tämän itsetutkimuksen tai tämän polun äiti, eli todella olennainen osa tätä polkua. Okay? Generally, people, when they hear the word bhakti, they think of it in terms of devotion to God. Yleensä kun ihmiset kuulee sanan bhakti, niin he käsittävät sen antaamuksellisena rakkautena Jumalaa kohtaan. And generally people associate devotion to God meaning dualistic devotion, taking God to be something other than ourselves. Eli toisin sanoen tämmöinen dualistinen käsitys siitä, että Jumala on jotain erillistä tai muuta kuin me itse. It is true that generally bhakti begins, we take God generally to be something other than ourselves. On totta, että näinhän se tämä rakkaudellinen polku, Jumalan rakkauden polku alkaakin, eli Jumalaa pidetään jonain toisena tai muuna kuin omana itsenä. That is our idea of God, is that God is infinite in every respect. Eli Jumala on ääretön kaikissa mahdollisissa muodoissa tai tavoilla. He is infinitely powerful. On siis äärimmäisen voimakas. Infinitely knowing, he knows everything. Kaikki tietävä. And he's infinitely loving. He loves all equally as himself. Ja kaikkia tasapuolisesti rakastava. This is the general idea people have about God. Tämä on se yleinen perusajatus, mikä ihmisillä yleensä on Jumalasta. So since we experience ourselves as a person, a limited being consisting of body and mind, ja koska me pidämme itseämme rajoitettuna olentona, jolla on keho ja mieli, we seem to be something separate from that infinite reality we call God. Niin se näyttää siltä, että vaikuttaa siltä, että olemme jotain erillistä verrattuna tähän kaikkialliseen Jumalaan. So bhakti begins by worshipping God as if he were something other than ourselves. Joten tämmöinen bhakti alkaa sillä, että ensiksi palvotaan Jumalaa jonain ikään kuin ulkopuolisena olentona tai hahmona. Generally, the relationship that most of us have with God throughout most of the long journey of our spiritual development is we feel dependent on God for the fulfillment of our desires. Eli yleensä tämä meidän polkumme, tällä Jumalan palvelun tai rakastamisen polku alkaa sillä, että me, excuse me, what did you say? Starting by what? We start thinking, that is, we start with the idea that we are dependent on God for the fulfillment of all our desires. Eli tosiaan, että ollaan riippuvaisia Jumalasta, jotta hän täyttää meidän toiveitamme. That is, obviously we are very, our power is very limited. Eli meidän voimamme ovat hyvin rajalliset tässä mielessä. There are so many powers in this universe that can easily overrule our power. Eli tässä universumissa, maailmankaikkeudessa on niin paljon erilaisia voimia, jotka ylittävät meidän voimamme. At any time disease can come, death can come, all sorts of calamities can come. Eli kaikenlaisia sairauksia ja muita onnettomuuksia voi tulla milloin vain. So if we want a long, happy, healthy life, we can't achieve that just by our own strength. Eli jos me halutaan onnellinen, pitkä, hyvä elämä, niin me ei pystytä siihen ihan pelkästään omin voimin. So we pray to God to give us all that we want and protect us from all the calamities we want to avoid. Eli rukoilemme toisin sanoen sitten Jumalalta antamaan meille
antamaan meille kaiken, mitä tarvitsemme, ja tietysti toivomme, että vältymme kaikilta murheilta ja onnettomuuksilta. But we know that however pleasant our life may be, it's going to come to an end sooner or later. This body is a mortal body. Mutta vaikka näin on, niin me kuitenkin tiedetään, että elämämme on hyvin väliaikaista ja ennemmin tai myöhemmin tämä meidän kehomme kuolee, eli ei ole mikään pysyvä asia. So we pray to God not only for the fulfillment of our desires in this life, also for the fulfillment of our desires in future lives. Eli tosiaan sen sijaan, että ei pelkästään oikeastaan kysytä Jumalalta apua tähän elämään liittyen ainoastaan, vaan myös tulevaan kuoleman jälkeiseen elämään. Whether we think that future life is somewhere in heaven or whether we think we're going to be born again and again, we pray to God for good in this life and the next. Eli oli sitä, että synnytään tai mennään taivaaseen kuoleman jälkeen tai sitten synnytään uudestaan vastaavanlaiseen elämään. Joka tapauksessa pyydetään Jumalalta mahdollisimman hyvää kuoleman jälkeistä tilaa. But this is not real bhakti. Mutta tämä ei ole todellista rakkautta Jumalaa kohtaan. Because we are not loving God for his own sake. We are loving God for what we can get from God. Koska me ei rakasteta Jumalaa Jumalan itsensä vuoksi, vaan sen takia, että me saisimme häneltä jotakin. If God doesn't give us what we ask for, jos Jumala ei anna meille mitä pyydämme, we get angry with God. Suutumme Jumalaan. He's not doing his job properly. Hän ei tee työtään kunnolla. So this is the beginning. Though this is obviously not real bhakti, it is like the kindergarten. It's where we begin to learn bhakti. Tämä on niin oikeastaan tämmöinen esikoulu, Jumalan rakkauden tai bhaktin esikoulu, missä pikkuhiljaa opitaan rakkauden Jumalan tai tämän polun, bhaktipolun sanoja, tämmöinen alkuvaihe. That is, it's better to depend on God for the fulfillment of our desires rather than to think, oh, I can achieve whatever I want by myself. Niin, eli todetaan, että on parempi kuitenkin luottaa siihen, että Jumalan avulla asioita saadaan ja saavutetaan sen sijaan, että kun yksin yrittäisi niitä saavuttaa. So the path of bhakti begins from this immature form of bhakti, of praying to God, of loving God just for the sake of what we can get from him. Eli tämmöinen tavallaan kypsymätön alku tässä bhaktissa on juuri tällainen, että pyydetään Jumalalta asioita, joita me haluamme tai luulemme tarvitsevamme. God is a means, not an end. Jumala on tarkoitus tai ei päämäärä, vaan Jumala itse on se tarkoitus tässä. At this stage. Tässä vaiheessa polkua. But with the passing of time, our love matures. Mutta ajan saatossa sitten tietysti rakkautemme kypsyy. We begin to understand if God is able to fulfill whatever I desire. Aletaan ymmärtää, että jos Jumala pystyy toteuttamaan kaikki toiveemme, God must be greater than all these things I'm asking him for. Eli näin ollen Jumalan täytyy olla jotain paljon suurempaa kuin nämä asiat, mitä häneltä pyydän. So rather than asking for this or that from God, I should ask only for God himself. Joten sen sijaan, että pyydän vain Jumalalta sitä ja tätä muita asioita, niin pitäisi pyytää Jumalaa itseään. So we begin to worship God just for the love of God. Joten alamme palvoa Jumalaa pelkästään Jumalan rakkauden takia tähden. Obviously this change doesn't take place all of a sudden. There's a gradual change. Tietenkin on selvää, että tämmöinen muutos ei hetkessä tapahdu, vaan se on vaiheittain ja pikkuhiljaa tapahtuva muutos. That is, worshipping God for the sake of what we can get from him is called kamya bhakti. Tätä kutsutaan kamya bhaktiksi, tätä Jumalan rakastamista sen itsen vuoksi. So kamya bhakti gradually transforms into nishkamya bhakti. Nishkamya bhakti means bhakti without any desire, without any, not motivated by any desire. Itse asiassa tämä nishkamya
Tämä jälkimmäinen on itse asiassa se, mikä huomasin väärin. Jälkimmäinen on tämä pyyteetön rakkaus Jumalaa itseään kohtaan, ja se kamia bhakti. Aiempi oli tietenkin se, että toiveiden täyttämisen vuoksi. But we still take God to be something other than ourselves. Me silti pidetään Jumalaa jonain muuna kuin me itse. As our love for God matures, we begin to understand what stands between us and God. Ja tässä sitten vaiheittain, kun meidän rakkautuminen Jumalaa kohtaan kypsyy, niin me aletaan nähdä, mikä on meidän ja Jumalan välissä, mitä siinä välissä on ikään kuin esteenä. That is, what stands between us and God is our will, all our desires and attachments and fears and so on. Se, mikä on tässä meidän ja Jumalan välillä, on tämä kaikki meidän toiveet, halumme, riippuvuudet ja muut tämmöiset halut ja toiveet yleensä. That is, if we really love God, we shouldn't want anything that He doesn't want. Eli jos me todella rakastamme, oikeasti rakastaisimme Jumalaa, niin emme haluaisi mitään muuta kuin mitä Jumala haluaa. So we begin trying to surrender our will to the will of God. Näin ollen oma tahtomme pikkuhiljaa yritetään antautua oma tahtomme Jumalan tahdolle. Not my will, but only your will. Niin, eli ei minun tahtoni, vaan sinun. So this is how bhakti gradually matures, from first starting from the kamya bhakti, then the nishkamya bhakti, then it matures into surrender. We're trying to, first we try to surrender our will to the will of God. Eli näin se kehittyy. Ensin tämä kamia bhakti tosiaan, tämmöinen pyyteinen rakkaus Jumalan kohtaan, sitten on nishkamya bhakti, joka on jo kypsempi, tämmöinen Jumalan itsensä vuoksi, Jumalan rakastuminen Jumalan itsen vuoksi, ja sitten pikkuhiljaa nämä omat pyyteet ja halut, mitkä on tässä esteenä välissä, niin niiden tavallaan poistuminen tai vähitellen pikkuhiljaa on se sitten kolmas askel tässä. And as the bhakti continues maturing, we understand more and more clearly, so long as we remain as a separate entity, we cannot but have likes, dislikes, desires, attachments of our own. Pikkuhiljaa meidän alkaa selvitä, että niin kauan tämä tämmöinen Jumalan täydellinen yhteys Jumalaa on vajavaista, niin kauan kuin meillä on näitä omia pyyteitä, haluja, toiveita ja omaa tahtoa. We can surrender our will to God to a certain extent, but not fully. Eli tiettyyn pisteeseen asti me voidaan kyllä luopua omasta tahdostamme ja toivestamme, mutta ei täysin kuitenkaan. In order to surrender our will entirely to Him, we must surrender ourselves. Jotta voisimme täysin antautua Jumalan tahdolle, meidän täytyy antautua itse. Meidän täytyy itsemme antautua. So this is where the devotion to God as something other than ourselves begins to mature into devotion for God as ourselves. Tässä kohtaa tapahtuu tämä muutos, että sen sijaan, että Jumalaa rakastetaan ja palvotaan jonain meidän ulkopuolisena asiana, siitä alkaa kehittyä Jumala, joka on meidän oma itsemme sydämessä. That is, if God is the infinite whole, how can I be anything other than Him? Niin, koska jos Jumala on kaikkiallinen, niin kuinka minä voisin olla mitään muuta kuin hän. So we want to surrender this this seemingly separate I. We want to return ourselves to Him. Eli halutaan luopua tästä näennäisestä erillisestä minästä ja antautuu siten hänelle kokonaan. In Upadēśa Undiyār, verses 3 to 8, Bhagavan describes the different practices of bhakti. Semmoisessa Bhagavanin kirjassa kun opetuksessa kun Upadēśa Undiyār, säkeet 3-8 käsittelee just näitä eri tyylejä, erilaisia henkisiä harjoituksia, mitä on tässä matkan varrella. That is, different practices have different levels of efficacy. Eli tietyt harjoitukset omaa tietyn tasoisia tuloksia tai niillä pääsee niin tietyn matkaa eteenpäin. That is, in verse 2 of Upadēśa Undiyār, he had said
but the fruit of action, it passes away or perishes, implying that it perishes when we experience its fruit, but it leaves seeds. Those seeds are the vāsanās, make us do the same action again and again. So action puts us in the, drowns us in the great ocean of action, and therefore it doesn't give liberation. Tässä jakeessa 2 tässä Upadēśa Undiyārissa sanotaan juuri näin, että tietyt toiminnat luo hedelmän, joka sitten ikään kuin kypsyessään saavutetaan tai saadaan, mutta se jättää jälkeensä siemeniä, eli tällaisia riippuvuuksia, vāsanoita, niin kuin sanotaan, eli jotka sitten myöhemmässä vaiheessa sitten tavallaan kypsyvät jälleen hedelmäksi. Eli tällä tavoin me aina luodaan ikään kuin uusia riippuvuuksia, tai voisiko sanoa jopa karmaa sitä kautta, mutta että se luo aina uusia piileviä taipumuksia tai toiveita. When we want to achieve something, our natural idea is, okay, I want to achieve this. What must I do to achieve it? Niin, no, luonnostaan kun haluamme jotain, niin se alkaa niin, että mietitään, mitä minun pitäisi tehdä, jotta saisin tämän, mitä haluan. But in verse 2, Bhagavan says, whatever you do, you cannot attain liberation. You cannot attain liberation by doing. No, itse asiassa Bhagavan tässä sitten sanoo, että mitä tahansa teet, niin teoilla ei pysty vapautusta saamaan. So most people are then at a loss. Then what do I do? Joten useimmat ihmiset on tässä vaiheessa sitten jo hukassa, että no mitä minä sitten teen. So in verse 3, Bhagavan says that having said that karma cannot give liberation, in verse 3 he says, nishkarmiya karma, that's action done without desire for the fulfillment of any desire. Eli sitten jakeessa 3 Bhagavan sanoi, että nishkamia karma, eli tämmöinen teot, missä ei ole pyyteitä, mihin ei liity pyyteitä, vaan ne tehdään vaan sen teon itsensä vuoksi. But how can we do any action without having a desire, without being for some purpose? Every action is motivated by something. Niin, mutta kuinka sitten tehdä jotakin tai yleensä mitään, joka takana ei olisi joku motiivi, miksi sitä tekee. So Bhagavan doesn't just talk about nishkarmiya karma, which means desireless action. He says kartanukakam nishkarmiya karma, which means desireless action done for God. En lähde suomentamaan tätä tamilin kieltä, mutta eli tämmöinen toiminta vapauttaa meidät, mikä on pyyteetön teko, rakkauden teko Jumalaa kohtaan. Done for God implies done for the love of God. Eli tehty rakkaudesta Jumalaan ainoastaan. So instead of doing action in order to achieve some result, we should do action just for the love of God. Eli toisin sanoen toiminta pitäisi olla sen mukaista, että toimitaan vain Jumalan takia tai Jumalan tähden, ei omien toiveiden täyttymisen takia. Bhagavan says doing action for the love of God will purify the mind and show the way to liberation. Eli Bhagavan sanoo, että rakkaudelliset teot Jumalaa kohtaan puhdistavat mieltä ja vievät kohti vapautusta. What does he mean by it will purify the mind? Mitä hän tarkoittaa mielen puhdistamisella? The impurities in the mind are vishaya vāsanās. Eli nämä epäpuhtaudet ovat just nämä piilevät taipumukset meidän mielessämme, eli vishaya vāsanat. Vishaya vāsanās means the inclination to experience vishayas, anything other than ourselves. Eli se tarkoittaa mitä tahansa halua tai toivetta kokea jotain muuta kuin itsemme, jotain muita asioita. So vishaya vāsanās are the seeds for all our likes, dislikes, desires, attachments, fears, and so on. Eli nämä vishaya vāsanat ovat nämä kaikki just nämä siemenet, nämä piilevät taipumukset kaikelle sille, mitä me toivomme, haluamme saavuttaa tai saada. So purification of mind means
the weakening of our vishaya vasanas. Eli toisin sanoen sitten mielen puhdistuminen tarkoittaa näiden piilevien taipumusten tai toiveiden heikkenemistä tai heikentämistä. In other words, it is surrendering our will to the will of God. Eli toisin sanoen meidän tahtomme antautumista Jumalan tahdolle, näin päin. And then why does Bhagavan say that will show the way to liberation? Miksi Bhagavan sanoo, että se osoittaa tien vapautukseen? The more our mind is purified, the more clarity we will experience it. Eli mitä puhtaampi meidän mielemme on, sitä selkeämmäksi asiat näyttäytyvät. And that clarity of mind gained by doing nishkarmiya karma for the love of God, that will enable us to understand that the only way to attain liberation is not by doing anything, but by just being, ceasing to do anything, just surrendering ourselves completely. Eli tämän mielen puhdistaminen ja sitten asioiden kirkastuminen ja näkeminen, mistä on kyse, tavallaan auttaa meitä ymmärtämään, että vapautus ei tule tekemällä mitään, vaan oikeastaan puhtaasti vain olemalla. Then in the next 4 verses, Bhagavan talks about different types of nishkarmiya karma that we can do for the love of God. Seuraavissa säkeistä, jossa Bhagavan puhuu, minkälaisia tekoja tai toimintaa pitäisi tehdä, mitkä on tämmöisiä pyyteettömiä rakkaudellisia tekoja. And he explains that each one is more effective than the previous one. Ja kertoo, että jokainen seuraava teko tai asia, mikä voi tehdä, on aina tehokkaampi tai puhdistavampi vaikutukseltaan kuin edeltävä. In this context, superior or more effective means it is more effective in purifying the mind. Eli niin kuin just sanoin, että parempi tai tehokkaampi siinä mielessä, että puhdistaa mieltä tehokkaammin. So in verse 4 he says, this is certain. Puja, japa, and dhyana are actions of body, speech, and mind, and in this order, each one is more effective than the previous one. Ja säkeessä 4 hän sanoi, että puja, japa ja dhyana on tässä nousevassa järjestyksessä tai syvenevässä järjestyksessä kuitenkin tekoja, jotka tehdään keholla tai mielellä. So any action we do by body for the love of God is puja. Eli kaikki teot, mitä teemme kehollamme rakkaudesta Jumalaa, on tätä pujaa, palvontaa. Actions that we do by speech for the love of God are japa. Ja sitten ne teot, mitä tehdään puheella, on sitä japaa. And actions we do by mind for the love of God are dhyana, meditation. Ja meditaatiot ja dhyana on tietysti nämä, mitä tehdään mielellä. So in the next verse, verse 5, he talks about puja. Eli seuraavassa säkeessä 5 hän puhuu pujasta, tästä palvonnasta. In Shaiva Siddhanta, which is a theistic system of philosophy in South India, it is said that Shiva, God, has 8 forms. Shaivismissa sanotaan Etelä-Intiassa, että what was the shape of form of God? God 8 forms. Yeah. Eli Jumalalla on 8 olomuotoa. In different texts, these 8 forms, there are slight differences in the way they're explained, but as a general rule, those 8 forms means. Eli niitä on monenlaisia variaatioita, mutta periaatteessa shaivismin mukaan on 8 erilaista muotoa Jumalalla. Firstly, the 5 elements. Ensiksi 5 elementtiä. Space, air, fire, water, and earth. Eli avaruus, maa, tuli, vesi, ilma. In other words, the whole material universe. Niin sanoin koko materiaalinen universumi. And then generally the next 2 are the sun and the moon. Ja seuraavat 2 ovat kuu ja aurinko. And the third one, the final one, the 8th one, is jivas. Jivas means souls, living beings. Ja sitten 8 on jivat, eli yksilölliset sielut. So in other words, all forms
whether in sentient forms or sentient forms, all are forms of God. Eli toisin sanoen kaikki muodot, on ne hienojakoisia tai karkeampia muotoja, ne kaikki muodot ovat Jumala. So this is the idea in Shaiva Siddhanta. You have to worship, you have to look upon everything as God. Eli shaivismissa kaikki on ikään kuin Jumala, toisin sanoen. So Bhagavan says in that verse, worshipping, considering all the 8 forms to be forms of God, is good worship of God. Eli Bhagavan sanoo tässä sakeessa 5, että minkä tahansa näiden elementin palvonta on, toisin sanoen on Jumalan palvontaa, koska Jumala on kaikki nämä eri muodot. So Bhagavan gives an extremely broad definition of puja. Eli tällä tavoin Bhagavan antaa äärettömän lavean kuvan ja laajan kuvan, mitä kaikkea palvonta sisältää. Basically, any action you do for the love of God is a good puja. Eli periaatteessa siis kaikki toiminta, minkä tehdään rakkaudesta Jumalaa, on hyvää palvontaa. If you are, for example, concerned about global warming, and you look upon this world as a form of God, obviously you don't want this environment to be spoiled, so you try to live an eco-friendly life. Esimerkkinä vaikka just tämä globaalinen lämpötilan nousu on yksi esimerkki, että voidaan olla myös huolissaan tästä ja yritetään tehdä töitä, mitkä parantaa tätä ulkoista tai maailman tilannetta tällä tavoin globaalin lämpiämisen suhteen. Or for example, if you know about the plastic pollution in the oceans and how it's affecting all the marine life forms, you try to avoid using plastic, or you help to pick up plastic on the beach. Tai sitten vastaavasti tämä muovijäte on toinen iso ongelma maailmassa, että jos haluaa vaikka itse omilla ratkaisuilla vähentää muovin käyttöä tai sitten jopa puhdistaa rannikoita tai meriä, niin se on yksi tapa myös tehdä tämmöistä käytännön palvontaa työtä. Or maybe you're concerned about animal suffering, so you try to alleviate animal suffering. Tai sitten eläinten kärsimyksiä haluat lieventää ja auttaa eläimiä jollain tavalla. Or you're concerned about human suffering, so you try to alleviate human suffering one way or other. Tai sitten haluat helpottaa ihmisten kärsimystä tietysti tavalla tai toisella. So any action you do considering this whole world to be God is good puja. Eli toisin sanoen kaikki toiminta, jos ajatellaan, että kaikki on Jumalaa, niin on hyvää toimintaa, hyvää palvontaa. But this is the least effective way of purifying the mind. Tämä on kaikista vähiten mieltä puhdistava keino. More effective than that is japa. Sitäkin tehokkaampi on japa, eli suullinen palvonta. Why does Bhagavan say this? Because the actions by body are relatively gross. No, miksi Bhagavan sanoo näin? No, koska keholliset toiminnot on melko karkeita. Actions by speech are subtler. Ja puhe on paljon hienovaraisempaa, hienosyisempää. Actions by mind are subtler. Ja mielellä vieläkin hienompia, syisempiä. So always the subtler is the more powerful. Eli toisin sanoen, mitä hienommaksi mennään tässä palvonnassa, niin sitä tehokkaammaksi se muodostuu. So in the 6th verse, he talks about japa. Eli 6. säkeistössä Bhagavan puhuu japasta. There are different ways of doing japa. Sitä voi tehdä monella tavalla, siis on tätä Jumalan nimen toistamista esimerkiksi. So he briefly classifies the different ways of doing japa in order of their efficacy to purify the mind. Eli Bhagavan kertoo sitten eri tapoja siitä karkeimmasta tavasta ikään kuin toistaa Jumalan nimeä tai jappaa, harjoittaa siihen niin kuin hienosyisempään. So he says, rather than singing stotra, singing hymns in praise of God, doing japa is good. Joten sen sijaan, että laulaisi ääneen tiettyjä hymniä tai muita Jumalan nimen toistaminen on hyvä, parempi. More than japa done aloud, japa repeated softly within the mouth is effective. Ja se, että äänekkäästi Jumalan nimen toistaminen, niin sitä parempi on hiljaa kuiskaten Jumalan nimen toistaminen. And more than japa done within the mouth, japa done by mind is effective. Ja vieläkin hienosyisempää kuin tämmöinen kuiskaamalla Jumalan nimen toistaminen on tietysti se, että omassa mielessään
toistaa Jumalan nimeä. And that mental japa is one form of dhyana, of meditation. Tämä mentaalinen Jumalan nimen toistaminen on yksi meditaation muoto. So he's moving gradually from the grosser to the subtler. Eli pikkuhiljaa mennään niin kuin jostain karkeammasta tavasta hienosyisempään. And then in the 7th verse he says, rather than meditation that is often interrupted, uninterrupted meditation, like a stream or like the flow of ghee, in other words, an unbroken stream, that is good. 7. säkeistössä Bhagavan sanoi, että sen sijaan, että olisi tämmöinen väliaikainen, aina välillä katkeava meditaatio, niin vielä parempi olisi sellainen jatkuvasti tapahtuva meditaatio. Hän vertaa sitä vaikka joen kulkuun tai tässä oli gheen, eli tämmöisen voin liikkeeseen, tai usein on sanottu, että öljyn kaatamista, semmoinen tasainen virta. Why does he say that? Miksi hän sanoo niin? If we're meditating on God, and our meditation is often interrupted by thoughts about other things, jos meditoimme Jumalaa ja meidän ajatuksemme vähän väliin katkeaa jonkun muun ajatuksen takia, that indicates that we're more interested in those other things than we are in God. Se kertoo siitä, että me ollaan enemmän kiinnostuneita näistä muista asioista, jotka tulee mieleen kuin Jumalasta. In other words, our love for God is still deficient. Eli meillä on vielä puutteellinen tämä rakkaus Jumalaa kohtaan. So the more uninterrupted our meditation is, that indicates the intensity of our love for God. Eli mitä vähemmän näitä katkeamisia tai tämmöisiä häiriötekijöitä on meditaatiossa, niin sitten se osoittaa meidän lisääntyvää rakkautta Jumalaa kohtaan. Because it's important to understand here, that is, when Bhagavan describes all these, in verse 3 he said, the nishkarmiya karma done for the love of God will purify the mind. Hän sanoi siis, Bhagavan sanoi alussa säkeessä 3, että nishkarmiya karma, eli teot tehty vain rakkaudesta Jumalaan. So what is actually purifying the mind is not the action. Eli se, mikä sitten oikeasti puhdistaa mieltä, ei oikeastaan ole itse toiminta. It is the love for God and the desirelessness for other things with which the action is done that will purify the mind. Se on pikemminkin rakkaus Jumalaa kohtaan ja se pyyteetön tekeminen, tekojen pyyteetön tekeminen on se pointti. Because all these actions can be done either for the love of God or for some kamyata purpose, for the desiring to get something from God. Koska kaikki nämä teothan voidaan tehdä joko rakkaudesta Jumalaa tai sitten vaan sen takia, että on jotain toiveita saada edelleen Jumalalta jotakin. Most people who do puja, japa and dhyana are not doing so just for the love of God. They want some benefit from it. Ja useimmat ihmiset, jotka harjoittaa näitä Jumalan nimen toistamista tai tämmöisiä rituaalisia toimintoja tai meditaatioita, niin tekevät sen muista syistä kuin rakkaudesta Jumalaan. If you do japa, I will give you a mantra, and if you do japa of this mantra, you'll get concentration and you'll do very well in your exams. Eli jos annan sinulle tietyn mantran toistettavaksi, niin menestyt hyvin seuraavissa tutkinnoissa tai kokeissa. So like that. There's so many things people do. Or if you do meditation, it's a very good stress relief. Tai jos harjoitat meditaatiota, niin se on hyvä stressin poistaja. So this is all kamyata. Ne on kaikki kamyata. Kamyata means you're doing the action for some benefit. Eli tehdään toiminto jonkun hyödyn vuoksi. So but what Bhagavan is talking here is about nishkarmiya karma. So it's not doing it for any benefit, but just for the love of God. Eli se, mistä Bhagavan tässä puhuu, on nishkarmiya karma, eli tekoja, joita tehdään vain ja ainoastaan rakkaudesta Jumalaa. So that love is the key to purifying the mind. Toisin sanoen rakkaus on avain mielen puhdistamiseksi. Because as I said earlier, the impurities in the mind are our vāsanās. Eli koska se, mistä Michael aikaisemmin mainitsi tosiaan, mielen epäpuhtaudet on nämä meidän piilevät taipumukset tai halut. Which are all our likes, dislikes, desires, attachments in their seed form.
Eli kaikki nämä toiveet, halut, mitä tahansa halutaan tai toivotaan, ne on niin kuin siemenasteella, semmoisessa piilevissä muodossa meissä. In other words, there are impurities in our will. Eli ne on meidän tahtomme epäpuhtauksia toisin sanoen. So just like those vasanas and the likes, dislikes, desires and so on that they give rise to are part of our will. Eli samoin kuin nämä on osa meidän tahtoamme, kaikki nämä toiveet, halut ja muut piilevät taipumukset. Bhakti means love, so it's also a part of our will. Joten bhakti tarkoittaa rakkautta ja se on myös osa meidän tahtoamme. So we're trying to turn our will away from the desire for other things to the love for God. Eli tässä pyritään niin kuin suuntaamaan tämä rakkautemme muihin asioihin kohtaan, Jumalaan kohtaan ainoastaan. So actually all of spiritual sadhana is done at the level of the will. Eli itse asiassa kaikki henkiset harjoitukset tapahtuvat tahdon tasolla. That's why it is said purification of mind in Sanskrit. It's said called chitta suddhi. Chitta suddhi on sanskritin kielellä mielen puhdistamista. Chitta is sometimes a word that is sometimes used in a general sense to mean the mind. Chittaa käytetään myös joskus tarkoittavan ihan mieltä itseään. But more specifically, chitta means the will. Mutta ennen kaikkea chitta tarkoittaa tahtoa. That is, it is said that chitta is the storehouse of all the vasanas. Eli on sanottu, että chitta on kaikkien piilevien taipumuksen varasto. And vasanas are of two general types. Ja vaasanoita, näitä piileviä taipumuksia on kahta luokkaa ikään kuin. There's vishaya vasanas, which is the inclination to experience anything other than ourselves. Eli nämä piilevät vishaya-vaasanat, piilevät taipumukset, eli meillä on tarve kokea jotakin muuta. And the other type of vasana is sat vasana. Ja toinen on sat-vaasana, eli Sat means being. Eli sat tarkoittaa olemista. So sat vasana means the inclination to be. Eli sat-vaasana tarkoittaa halua olla. In other words, it means the love to know and to be what we actually are. Eli rakkautta tuntea ja olla se, keitä oikeasti olemme. So sat vasana is the seed of bhakti. Eli toisin sanoen sat-vaasana on bhaktin siemen siemen. Okay, so I was just giving that as a general explanation. Coming back to the verses, as Bhagavan said in verse 7, rather than interrupted meditation, uninterrupted meditation is more effective. Eli palatakseni taas aiheeseen tai näihin säkeisiin, säkeistössä 7 Bhagavan sanoo, että parempi kuin semmoinen katkeava meditaatio, niin parempi kuin se on tämmöinen jatkuva meditaatio. Because as I said, uninterrupted meditation indicates the intensity of our love for God. Koska tämmöinen katkeamaton meditaatio osoittaa meidän rakkautta Jumalaa kohtaan. So up to verse 7, Bhagavan has been talking about actions of body, speech and mind. Eli aina 7. säkeistöön asti tässä Upadēśa Undiyār-kirjassa ollaan puhuttu näistä eri toiminnoista, ennen kaikkea keholla, mielellä ja puheella ja äänellä. And all these actions are done considering God to be something other than ourselves. Ja nämä kaikki toiminnot tehdään sillä olettamuksella, että Jumala on jotain muuta kuin me itse. So the really important change in the path of bhakti is what he talks about in verse 8. Eli se tärkein pointti tässä, kun puhutaan bhaktista, tulee ilmi seuraavassa säkeistössä tai säkeistössä 8. In verse 8 he uses two terms. Hän käyttää tässä 8. säkeistössä kahta termiä. Anya bhava and ananya bhava. Anya bhava ja Ananya bhava. Bhava in this context means meditation. Tässä kontekstissa bhava tarkoittaa meditaatiota. It can also mean an attitude, or it can also imply devotion. Se voi olla myös tarkoittaa asennetta tai jonkinlaista palvontaa, omistautumista. So
Anya means what is other. Ania tarkoittaa ania tarkoittaa jotakin jotain muuta. So meditating on God or having devotion to God as something other than ourselves is anya bhava. Eli ania bhava on siis tätä kaikki, mikä on palvotaan Jumalaa jonain muuna kuin oma itsemme. So in other words, if we're meditating on a name or form of God, that name or form of God is something other than ourselves. Eli toisin sanoen, jos Jumala on joku nimi tai muoto, se on jotain muuta tietysti kuin me itse. So our devotion, our meditation is being directed away from ourselves towards some name or form. Eli meidän meditaatio tai keskittyminen on kohdistunut johonkin muuhun, eli johonkin nimeen tai muotoon. But with love for that name and form as God. Mutta se muoto tai nimi on niin kuin Jumalan muoto. Whereas ananya means what is not other. Ja ananya taas tarkoittaa sitä, mitä ei ole jotain erillistä. So ananya bhava means meditating on what is not other. Eli ananya bhava tarkoittaa, että meditoidaan jotakin, joka ei ole eri kuin me. Ei implying what is not other than ourselves. Eli ei eri kuin me itse. So what is not other than ourselves? Eli mikä sitten on, mikä ei ole eri kuin me itse? Only ourselves. Oma itsemme. So ananya bhava is a way of saying meditating on ourselves. Ananya bhava on toisin sanoen tapa sanoa meditoimista itseämme kohtaan. So in that verse, what Bhagavan says is, rather than anya bhava, ananya bhava is best of all. Ananya bhava on toisin sanoen paras näistä kaikista meditaation muodoista. And to make the meaning of ananya bhava very clear, Bhagavan adds a relative clause there. Ja tehdäkseen tämän ananya bhavan entistä selkeämmäksi, Bhagavan on lisännyt erillisen lauseen tai lausekkeen tähän. He says, avanaham aham ananya bhava. That means ananya bhava in which he is I. Eli ananya bhava, missä hän on minä. He is I means God is I. God is what is shining in our heart as I. Tarkoitan, että Jumala on minä, se mikä meissä sydämessä on minä. So when we come to that understanding that God is not something other than ourselves, God is that which is always shining in our heart as I. Ja kun päästään tähän, että Jumala ei olekaan mikään jotain muuta ja eriä kuin me, vaan Jumala on meissä oleva se itse, se minä. How do we meditate on God? Kuinka meditoimme Jumalaan? We meditate only on I. Meditoimme vain itseämme, sitä minää. Because we recognize that God is what is always nearest and dearest to us. Koska huomaamme, että tämä minä on kaikkein rakkain ja läheisin meille aina. God is our own self. Jumala on oma itsemme. So why does Bhagavan say this is best of all? Miksi Bhagavan sanoo, että tämä on paras kaikista näistä vaihtoehdoista? Well, in the context where he's describing all these practices, each one is more effective than the other, he's referring to purification of the mind. Tässä kontekstissa Bhagavan on siis nämä niin kuin askelmia, että alimmasta ylemmälle ja aina kehittyneemmälle tasoille. So the implication is the most effective means to purify the mind is to meditate only on I. Niin näiden portaiden mukaan se ylin porras, kehittyneen muoto tässä meditaatiossa ja palvonnassa yleensäkin on meditaatio omaa itseään kohtaan. To meditate on nothing other than oneself. Meditoida vain minää tai itseään. So we can also take that best of all to mean this is the best of all types of bhakti. Se voidaan myös olettaa tai tulkita tarkoittavan, että paras bhakti. All the practices of bhakti, this meditating on oneself. In other words, Atma-vichara is the best of all types of bhakti. Eli kaikista eri bhaktimuodoista tämä itse tutkimus, Atma-vichara, on kaikkein paras. And there is a verse in, it's one of the, it's a verse, previously it wasn't included in any work, but later Sadhuam compiled
all the miscellaneous verses that Bhagavan had written at different times, but which hadn't been included in any of his main works. Sadhuam compiled them as a work called Upadēśa Taṉippākkaḻ. That means separate verses of instruction. Sadhuam aikana sitten kokosi Bhagavan niin erillisistä opetuksista oman kirjasen, mitkä ei aiemmin ollut sisältyneet mihinkään Bhagavanin aiempiin kirjoituksiin tai opetuksiin. Muun muassa tämä Upadēśa Undiyārissa ei esiintynyt tätä lausetta. Upadēśa Taṉippākkaḻ, not Upadēśa Undiyār. Yeah, I said that it's not involved in other. Yeah. Oh, yeah, yes, right. Okay. So there are 27 verses in that Upadēśa Taṉippākkaḻ. Taṉippākkaļissa on siis 27 säettä. And in verse 15, what Bhagavan says is, säkeistössä 15 Bhagavan sanoo, he uses a Sanskrit term, Atma-vichara. That means it means the same as Atma-vichara, self-investigation, Atma-vichara. Atma-vichara tarkoittaa sama kuin Atma-vichara. And he says, Atma-vichara paramisa bhakti. That is, self-investigation is supreme devotion to God. Eli toisin sanoen itse tutkimus on sitä kaikkein ylintä Jumalan palvomismuotoa. Why? Miksi? Atma-vichara Uḻḷadu, because God exists as oneself. Koska Jumala on oma itsemme. So attending to ourselves is the highest form of devotion to God. Toisin sanoen keskittyminen ja huomioon pitäminen itseämme kohtaan on kaikkein kehittynein tai korkein muoto, Jumalan palvonnan muoto tai rakkauden muoto. So Bhagavan implies the same thing in the next verse of Upadēśa Undiyār, verse 9. Eli Upadēśa Undiyār 9. säkeistö käsittää samaa asiaa. But Bhagavan also reveals something else very important in verse 9. Mutta siinä tulee esille myös Bhagavanilta esittää myös jotain muuta olennaista tässä säkeistössä. That is, so long as we are meditating on God as something other than ourselves, ja se on se, että niin kauan kuin meditoimme Jumalaa jonain muuna kuin oma itsemme, our attention is moving away from ourselves towards some name or form of God. Huomiomme myös siten siirtyy itsestämme johonkin muuhun, johonkin kohteeseen. So because our attention is moving away from ourselves, that is a mental activity. Ja koska meidän huomio tällä tavoin siirtyy johonkin muuhun kohteeseen, se on mentaalista aktiviteettia. Meditation on anything other than ourselves is a mental activity. Mikä tahansa meditaatio, mitään tahansa muuta kohdetta kohtaa on mentaalista toimintaa. Even if you believe, no, God is formless, I won't meditate on any name or form, I just meditate on formless God. Ja vaikka kuvittelisit, että meditoin Jumalaa vaan muodottamana, että en mitään erityistä muotoa, vaan Jumala on muodoton, meditoin sitä. That belief that God is formless is just an idea. Ja ajatus siitä, se on myös vain yksi ajatus, että Jumala on ilman muotoa. So you're meditating on the idea that God is formless. Eli meditoidaan sitä ajatusta tai ideaa, että Jumala on ilman muotoa. That idea is something other than yourself. Tuo idea on jotain muuta kuin oma itsemme. So it is anyabhava. The attention is moving away from oneself towards something else. Joten se on anyabhava, eli huomiomme siirtyy tälläkin tavoin johonkin muuhun kuin itseemme. So meditation on anything other than ourselves is a mental activity. Joten kaikki tämä on mentaalista aktiviteettia ja toimintaa, kun huomiomme siirtyy johonkin muualle pois itsestämme. Whereas meditating on ourselves is not a mental activity. Mutta sen sijaan meditoiminen omaa itseä kohtaa ei ole mentaalista toimintaa. Because our attention isn't moving away from ourselves towards something else. Koska huomiomme ei siirry mihinkään muualle meistä itsestämme. It is just resting in its source. Se vaan lepää alkulähteessään. That is, we are the source of the attention. Me ollaan sen huomion kohde. When our attention is only on ourselves, the attention is resting in its source. Eli huomiomme lepää tässä itse lähteessä, omassa itsessään.
So it is not a doing, but just a being. Joten se ei ole tekemistä, vaan olemista. We can also explain this in another way. Tämä voi esittää myös toisella tavalla. When we allow our attention to go away from ourselves towards other things, Ja kun annamme huomiomme siirtyy pois itsestämme johonkin muihin asioihin, we are thereby feeding and nourishing ego. me tällä tavoin ruokimme egoa. That is, ego depends on attending to other things for its nourishment. Koska ego on riippuvainen, se saa ravintoa tästä huomion siirtämisestä muualle. So if instead of attending to anything other than itself, if ego tries to attend to itself, Koska jos ego haluaa tahtoa tai ego keskittyisi itseensä, what happens? mitä tapahtuu? It subsides and dissolves back into its source. Se palaa takaisin lähteeseensä. This is explained by Bhagavan in verse 25 of Uḷḷadu Nāṛpadu. Uḷḷadu Nāṛpadun säkeessä 25 Bhagavan on selittänyt tämän asian. In that verse, Bhagavan describes ego as a formless phantom. Siinä säkeistössä Bhagavan tosiaan mainitsee, että ego on niin kuin muodoton haamu. It is formless because it's got no form of its own. Se on muodoton, koska egolla ei ole omaa muotoa. It's a phantom because it's got no substance of its own. Se on ikään kuin haamu, koska sillä ei ole mitään omaa substanssia. Substance means existence and awareness. Sillä ei ole mitään tietoisuutta itsessään. So since it has no substance of its own, it borrows its existence and awareness from Satchit, from pure awareness, pure being. Eli se toisin sanoen lainaa olemassaolonsa tästä Satchit, puhtaasta olemisesta, tai ego lainaa olemassaolonsa. And because it has no form of its own, it borrows the form of a body as itself. Ja koska sillä egolla ei ole muotoa, niin se lainaa muotonsa tästä kehosta. So ego is the false awareness, I am this body. Joten ego on toisin sanoen väärä käsitys itsestämme, minä olen tämä keho. In that mixture, I am this body, I am is pure awareness. Tässä sekoituksessa minä olen on puhdas tietoisuus. And the body is a form. Ja keho on tietysti se muoto. So these two are conflated. Nämä kaksi asiaa ikään kuin yhdistyvät tässä egossa. That is why ego is called Chit Jada Granti. Chit Jada Grantiksi kutsutaan sen vuoksi egoa. Chit means awareness. Chit on tietoisuus. Jada means what is not aware. Ja Jada on taas jotain, mikä ei ole tietoinen, tiedoton. And Granti means a not. Ja Granti on solmu. So I am is Chit. I am on toisin sanoen se, minä olen on se Chit. The body is Jada. Ja keho on Jada. When these two are entangled together as if they were one, Kun nämä kaksi asiaa yhdistyy ikään kuin yhdeksi. that not is what is called ego. Ja tätä solmukohtaa kutsutaan egoksi. So in verse 25, Bhagavan, as I say, in the last line of a verse, he describes ego as a formless phantom. But he begins that verse saying how this formless phantom comes into existence. Niin vaikka Bhagavan tässä 25, säkeessä 25 toteaa, että ego on tämmöinen muodoton hahmo ikään kuin. Or it's not exactly true to say how it comes into existence. What is the nature of it? That is what happens when it comes into existence. Ja siinä mainittiin se, että kuinka se tulee esille, kuinka tämä ilmenee tämmöinen muodoton hahmo. Ja oikeastaan kerrotaan, mitä tapahtuu, kun tämmöinen ilmiö nousee. He says, grasping form, it comes into existence. Bhagavan sanoi, että tavoitellen muotoa se tulee ilmenee. That doesn't exactly mean by grasping form. It means as soon as it comes into existence, it grasps form. Eli toisin sanoen, heti kun ego nousee esille, se tarttuu johonkin muotoon. The two occur simultaneously. Ja nämä kaksi asiaa tapahtuu samanaikaisesti. So the very nature of the ego's coming into existence involves grasping form. Eli se, että egon luonteeseen kuuluu, että heti kun ego ilmenee, se ilmenee jonain muotona tai tarttuu muotoon. There Bhagavan is referring to our identification with the body.
Tässä Bhagavan tietysti viittaa tähän meidän samaistumiseen kehoon. We can see this with the example of dream. Tämä on helppo nähdä esimerkiksi unennäössä. As soon as we begin to dream, Heti we kun alamme find ourselves as a body. Eli heti kun alamme nähdä unta, toteamme olevamme joku unikeho. So from the very outset of that dream, we have grasped the body as I. Eli heti kun uni alkaa, niin me ollaan jo valmiiksi joku tietty muoto, eli keho. And throughout the dream, we continue to experience that body as I. Ja koko sen unen ajan me koemme itsemme tuona kehona. And when we leave that dream and come to this dream, we leave that body and take this body to be I. Ja kun siitä unesta herätään, niin tullaan tähän toiseen uneen ikään kuin, ja otetaan toinen keho käyttöön. So there is never a moment when ego exists without grasping a body as I. Eli itse asiassa ego ei ole missään vaiheessa olemassa ilman, että sillä on joku tämmöinen muoto, mihin se tarttuu tai samaistuu. So in verse 25, he starts by saying, grasping form, it comes into existence. Eli säkeessä 25 sanoo, että Bhagavan sanoo, että tarttuen muotoon se ikään kuin luo oman olemassaolonsa. Then in the next sentence he says, grasping form, it stands. Ja pitäytymällä tässä tarttumalla tämmöiseen muotoon se pysyy, tämä on olemassa. And then he says, grasping and feeding on form, it flourishes abundantly. Tällä tavoin enemmän takertumalla jokin tiettyyn muotoon ego jatkaa ja tavallaan kasvaa. That is, first we grasp the form of the body as ourself. Eli ensiksi tartumme tämmöiseen kehon muotoon, jota pidetään itsenämme. And by continuing to grasp that form of that body, we sustain our existence, we stand. Ja koska tämä on jatkuvaa, minä olen tämä kehoajatus, niin se tavallaan vaan kasvamista, vahvistuu entisestään. And through the five senses of that body, we project and experience a world. Ja 5 aistimen kautta me sitten projisoimme koko tämän maailman. So our attention is constantly going out to this thing or that thing. We're constantly grasping forms in our awareness. Eli tietoisuudessamme tai tietoisuutemme kaiken aikaa hakeutuu ja etsii, tarttuu eri muotoihin. So Bhagavan says, grasping and feeding on forms. Eli Bhagavan sanoi, että tarttuen ja ruokkien itseään näillä eri muodoilla. That grasping of forms is what nourishes and sustains ego. Ja just tämä jatkuva takertuminen näihin muotoihin pitää yllä tätä egon olemassaoloa. And since ego cannot stand without grasping the form of the body as itself, ja koska ego ei voi olla olemassa ilman tätä muotoa tai kehoa. In the fourth sentence he says, leaving one form, it grasps another form. Niin seuraavaksi Bhagavan sanoi, että jättäen yhden muodon, ego ottaa itselleen jonkun toisen muodon. We see that when we wake up from a dream into the waking state, or when we go from the waking state into a dream, we leave one form, we grasp another form. Tämä on selvästi, meillä jokainen koetaan tämä, kun valvetilassa meillä on yksi keho, yksi muoto, kun vaivumme uneen, meillä on joku toinen hahmo tai muoto. Only in sleep we are not grasping any form. Ainoastaan syvässä unessa meillä ei ole mitään muotoa. So there's no ego in sleep. Eli toisin sanoen syvässä unessa ei ole egoa. But as soon as we begin to dream or come to this waking state, we first grasp a body as I. Mutta heti kun me aletaan nähdä uneksia tai tulla tähän valvetilaan, niin ensimmäinen muoto, mikä havaitaan, on sitten se minä. Eli kehoon tartutaan heti. And throughout the waking and dream states, our attention is constantly going away from ourselves towards other things, towards thoughts, feelings, perceptions, and grasping these things. Ja koko tänä aikana, kun ollaan valvetilassa esimerkiksi, niin meidän huomiomme on ulospäin suuntautunut ja koko aika pyritään tarttumaan eri asioihin ja huomio kiinnittyy koko aika ulospäin pois meistä. So ego depends for its seeming existence upon the forms it grasps. Joten egon olemassaolo perustuu niihin muotoihin, mihin se tarttuu. In other words, we seem to be ego only so long as we are attending to anything other than ourselves. Eli me toisin sanoen
vaikuttaa siltä, että olemme ego niin kauan, kun me tartumme johonkin muihin asioihin kuin oma itse. When we're looking away from ourselves, we seem to be ego. Eli kun katsomme poispäin itsestämme, näytämme olevamme ego. But what happens if ego, instead of attending to other things, tries to attend to itself? Mitä tapahtuu, mitä käy, jos ego sen sijaan, että katsoo tai huomioon ulospäin siirtynyt, vaan ego kiinnittää huomioon itsensä? That's what Bhagavan says in the next sentence of that verse. Teidinal otum pidikam. That means if sought, it takes flight. Siksi Bhagavan sanoi seuraavassa säkeistössä, että jos ego etsitään tai tutkitaan, niin se katoaa. There, if sought, is a metaphorical way of saying if ego investigates itself, if it tries to grasp itself. Tässä tämä etsiminen tarkoittaa pikemminkin huomioon kiinnittämistä, siirtämistä egoon itseensä. It will take flight. Se katoaa, häviää. In other words, it'll run away. Eli juoksee pois toisin sanoen. Why will it run away? Miksi se juoksisi pois? Because we seem to be ego only so long as we're looking at anything else. Koska me tuntuu, että me ollaan ego niin kauan, kun me katsotaan jonnekin ja huomioimme on suunnattu jonnekin muuhun ulospäin. When we try to see what is this ego, Kun me yritämme ottaa selvää, mikä tämä ego on, we can't find anything. emme löydä mitään. Because ego is a formless phantom. Koska ego on muodoton haamu. It's neither got a form of its own, Sillä ei ole omaa muotoa, nor has it got any substance of its own. eikä sillä mitään omaa tietoisuuttakaan tai olemassaoloa. So looking to see this ego is like looking very carefully at an illusory snake. Eli tämän egon tutkiminen tai huomioon kiinnittäminen ego on vähän sama kuin tämmöisen epätodellisen tai epätodellisen käärmeen tutkiminen. If we look carefully enough at what seems to be a snake, what do we see? Eli tosiaan tämä kuuluisa esimerkki siitä, jos polulla näkyvää käärmettä tutkitaan tarkkaan, niin mitä nähdään? We see only a rope. Nähdään vain köysi. So it was never a snake, it was always only a rope. Eli mitään käärmettä ei koskaan ollutkaan, vaan aina oli vain olemassa köysi. The snake was a mere appearance. Se oli vain joku ilmentymä, tämä käärme, ilmiö. It never actually existed. Sitä ei koskaan todellisuudessa ollut olemassa. Likewise, if we look at ourselves carefully enough, Samoin, jos tutkimme itseämme tarkoin, we will see but we are just pure awareness. me huomataan, että me ollaan pelkästään puhdas tietoisuus. So we were never ego. Emme koskaan olleet ego. We were always just pure awareness. Olimme aina puhdas tietoisuus. So in summary, what Bhagavan implies in that verse 25 is that by attending to anything other than ourselves, ego rises, stands and flourishes. Eli säkeistössä 25 tosiaan tässä Uḷḷadu Nāṛpadussa Bhagavan sanoi, että kun ego tarttuu johonkin muuhun, se tai tavallaan ruokkii itseään. Whereas by attending to itself, it will subside and dissolve back into its source. Mutta kiinnittämällä huomioon itseensä, se ikään kuin katoaa tai palaa alkulähteeseen. So if we understand this, then we will understand what Bhagavan is saying in verse 9 of Upadēśa Undiyār. Eli jos tämä ymmärretään, niin sitten ymmärretään, mitä Bhagavan sanoo Upadēśa Undiyār säkeistössä 9. That is, he begins this verse by saying, by the strength of meditation. Hän aloittaa säkeistön sanomalla meditaation voimalla. The meditation he's referring to here is the Ananya Bhava he was talking about in the previous verse. Se on se Anya-bhava-meditaatio, mihin hän tässä viittaa, mikä aiemmin tuli esille. So here, by the strength of meditation, implies by the intensity and firmness of our self-attentiveness. Eli sen intensiteetin ja voimaan hän viittaa tässä, mikä kiinnitämme oma itsemme. Being in Satvāva. Olemalla Satvāvassa. Satvāva means the state of being. Olemisen tilassa. Which transcends bhavana. Mikä taas menee bhavanan toiselle puolelle, tuolle puolelle.
Bhavana means meditation in the sense of imagination. Like when we're meditating on a name or form, we're meditating on some mental image. Eli mennään tämmöisen niin kuin tuolle puolen tämmöisen mentaalisen kuvitelmien tai rakennelmien. So it transcends meditation, and that alone is supreme devotion, the nature of supreme devotion. Tämän, kun mennään kaikkien näiden mielikuvien tuolle puolen, se on tätä ylintä palvontaa tai bhaktia. In other words, when we attend to ourselves, ego subsides and remains in the state of just being. Eli kun kiinnitämme huomioon itseemme, tämä ego palaa takaisin lähteeseensä. And that state cannot even be called meditation. Eikä sitä tilaa oikeastaan voisi kutsua meditaatioksi. Because meditation means a mental activity. Koska meditaatio tarkoittaa jotain mentaalista aktiviteettia. But it's not a mental activity, it's just a state of being. Kyse ei ole mistään aktiviteetista, vaan tosiaan olemisesta. So why is that? Why does Bhagavan say that is parabhakti tattva, the nature of supreme devotion? Miksi Bhagavan sanoo, että se on tämmöinen palvonnan luonne tai muoto? Because when ego subsides and remains in the state of just being, that is the state of surrender. Koska kun ego palaa sinne oma alkulähteensä, niin se on silloin jäljellä vaan olemassaolo, oleminen. It has surrendered itself completely to God. Ja se ego on siten täydellisesti antautunut Jumalalle. To put it in theistic terminology. Teistisesti kerrottuna. And I'll just finish off with verse 10, because that's a conclusion to this series. And it also summarizes all the later verses. Bhagavan expresses very beautifully. He says, Udita idatil odongirital. That means subsiding and being in the place from which one rose. Sakeisessa 10 Bhagavan sanoo kauniisti, vetäytyen ja olemalla siinä alkulähteessä, omassa alkulähteessään. That is when we turn our attention back towards ourselves, ego subsides. Eli kun kiinnitämme huomiomme itsemme, ego palautuu, tai miten se nyt sanoisikaan, palaa lähteeseensä. So when it subsides, where does it go back to? Eli minne se menee toisin sanoen? It goes back to the place from which it rose. Sinne paikkaan, mistä se alun perin tulikin. What is the place from which ego rises? Ja mikä se paikka sitten on? Only from ourselves, our real nature. Omasta itsestämme, todellisesta luonnostamme. The pure awareness I am. Puhtaasta olemisesta minä olen. So he says, subsiding and being in that place, in that pure awareness I am, from which one had risen as an ego. Olemalla tässä alkuperäisessä tilasta, missä tämä ego nousi. That is karma and bhakti. Se on karmaa sekä bhaktia. That is yoga and jnana. Se on sekä joogaa että jnanaa. That is what he implies here is, up to this verse, up to verse 7, he was describing the path of nishkarmiya karma. Eli nishkarmiya karma joogaa kuvattiin aina ensimmäisestä säkeistöstä tai kolmannesta säkeistöstä 7. säkeistöön. That karma came to an end in verse 8, because then the attention turns back to oneself, the ananya bhava. Ja sitten säkeistössä 8 ikään kuin tämä tekemisen jooga loppui, koska sitten me keskityttiin tähän mentaalisen puoleen, oma itsemme. So one thing important to note here in these verses, Bhagavan doesn't take karma yoga to be a separate path. Niin tässä on huomioitava se, että Bhagavan ei pitänyt karma-joogaa enää erillisenä polkuna. The preliminary stages of the path of bhakti, when we are taking God to be other than ourselves, and therefore we're doing actions by mind, speech and body, that is karma yoga. Karma-jooga on tämmöistä niin kuin valmistelevaa vaihetta ennen tätä bhaktia, eli rakkaudellista palvova Jumalaa kohtaan, palvontaa Jumalaa itseään kohtaan, niin tämä on tämmöistä tekojen kautta tapahtuvaa esiovaihetta tai valmistelevaa vaihetta. But the karma comes to an end when we turn our attention back to ourselves. Mutta karma päättyy siihen, kun kiinnitämme huomiomme itseemme.
And that state in which we just remain as we are, that is the supreme devotion, as he said in the previous verse. That is the pinnacle of the path of devotion. Palvelun huippu on toisin sanoen Bhagavanin mukaan se, kun kiinnitämme huomioon itseemme ja palaamme näin ollen siihen omaan alkulähteeseemme, tai ego palaa alkulähteeseemme ja itse olemme, minä olen ja jäden. So just subsiding and being in the place from which we rose, that is the culmination of the path of karma and the path of bhakti. Eli toisin sanoen pysyvällä omana itsenämme siellä alkulähteessä, omassa alkulähteessämme, omana itsenämme, se on itse asiassa koko tämän karma-joogan ja bhakti-joogan kulminaatio, huipentuma. Then in the next 5 verses, which I'm not going to discuss in detail now, Bhagavan talks about the path of Raja Yoga. Raja-joogasta puhutaan sitten seuraavissa 5 säkeistöissä, mutta niihin Michael nyt ei paneudu sen tarkemmin. But he summarizes it obviously in just 5 verses. Näissä 5 säkeistössä tietenkin tämä kulminoituu sitten tämä Raja-jooga. And he talks about one of the central practices of Raja Yoga, which is pranayama. Pranayama on tietysti se yksi olennainen kulmakivi tästä Raja-joogassa. And he says by pranayama you can bring about a subsidence of the activity of the mind. Pranayama on hengitysharjoitus tietysti, jolla voi tiettyyn pisteeseen asti tietysti rauhoittaa mieli. But if you take it too far, you subside in laya. Mutta jos sen vie liian pitkälle, vaipuu ikään kuin semmoiseen unenomaiseen tilaan. Laya is a state like sleep. Niin kuin unta, unen näkemistä. A temporary dissolution of mind. Semmoinen väliaikainen, tai niin kuin, voi olla niin kuin syvä unikin, mutta väliaikainen mielen poissaolo. So that is of no use for our spiritual progress. Eli siitä ei ole mitään varsinaista hyötyä meidän tällä henkisellä polulla ja edistymisellä. So if we calm down the mind by yoga, by pranayama, we should, before it subsides in laya, we should turn it back to the path of self-investigation. Eli tällaisella mielen rauhoittamisella on puolensa, mutta ennen kuin se menee tämmöiselle unenomaiselle uneksymiselle, meidän pitäisi kiinnittää huomioon takaisin tähän itse tutkimukseen tai tähän itseemme. That is what Bhagavan implies, what he implies in verse 14. Säkeistössä 14 viitataan tähän. And he says, if you direct the mind on the path of self-investigation, then it will die. Eli siinä Bhagavan sanoi, että jos kiinnitämme huomiota tähän suuntaamme, keskitymme tähän itsetutkimukseen, niin silloin tämä niin kuin, what happens then? That means it subsides and merges back into the place from which it rose. Ja, eli näin ego palaa siihen alkulähteeseen, mistä se nousikin. So subsiding and being in the place from which we rose, that is also the culmination of the path of yoga. Joogankin kulminaatiopiste on itse asiassa ja huipentuma tämä, kun palataan tänne alkulähteeseen omaan itseemme. And the 4th and final path is the path of jnana. Ja viimeinen 4. polku on jhana. The path of jnana from beginning to end is about turning our attention back within to face ourselves alone. Jhanan koko alku ja loppu on pelkästään ja vain ainoastaan huomion kiinnittämistä siihen omaan alkulähteeseen. So it is the direct path. Se on toisin sanoen se suora polku. Because it directly brings about the subsidence of ego. Koska se suoraan johtaa tähän egon häviämiseen. So subsiding and being in the place from which we rose, in other words, just being as I am, that is also the culmination of the path of jnana. Eli tämäkin on jhanan tavallaan huipentuma, olla vain se minä olen siinä tilassa ilman, että ego nousee. So this is how Bhagavan, I mean, the main theme up to verse 9 is about, verse 10 is a summary of the whole work, but up to verse 9, Bhagavan is talking about bhakti, about love. Eli tähän säkeistöön 9 asti oikeastaan puhutaan, Bhagavan puhuu rakkaudesta, bhaktista. And though that love may begin by expressing itself in the form of puja and japa and dhyana, niin, mutta vaikka se rakkaus voisi ilmetä juuri näillä aiemmilla muodoilla, japalla tai pujalla, eli Jumalan palvelulla eri toiminnoilla tai nimen toistamisella.
it reaches its culmination in the path of vichara when we turn our attention back towards ourselves. Se saavuttaa huippunsa juuri tässä itsetutkimuksessa, jolloin kiinnitämme huomioon tähän vain omaan itseään. And thereby subside and dissolve back into our source. Ja siten palataan omaan alkulähteeseen. So what Bhagavan is emphasizing here implicitly is that love is the key to this path. Eli toisin sanoen se, mitä Bhagavan tässä korostaa itse asiassa kaiken aikaa, on, että rakkaus on avain tähän koko polkuun. That is, any of us who have tried even a little to put Bhagavan's teachings into practice, we will all have come across certain difficulty on the way. Eli kaikki me, jotka olemme kokeilleet kulkea tätä Bhagavanin polkua ja hänen opetuksia seurata, niin ollaan huomattu jokainen meistä huomaa tiettyjä vaikeuksia matkan varrella. Because our aim is to turn our attention back and attend to ourselves alone. Koska tarkoitushan on kääntää huomiomme takaisin itseemme, eikä mihinkään muuhun. But we have strong vishaya vasanas. Mutta meillä on vahvoja piileviä taipumuksia, vishaya vasanoita. That's inclination to go outwards and enjoy all these phenomena out here. Eli mennä ulospäin, suuntautua ulospäin ja nauttia näistä iloita kaikista eri asioista, mitä on maailmalla tarjota. To enjoy all the pleasure and pain that these things give us. Kaikki ne ilot ja surut ja murheet ja muut, mitä se tuo tullessa. However much trouble this world gives us, still our mind is going out to the world. Ja vaikka tämä maailma tuo meille niin paljon onnettomuutta ja kärsimystä, silti meidän mieli halaa ulospäin kohti maailmaa. Our vishaya vasanas are so strong. Koska meidän nämä piilevät taipumukset on tosiaan niin vahvat. So in order to follow this path successfully, we need great love. Joten jotta me voisimme kulkea tällä polulla menestyksellisesti, tarvitaan rakkautta. We need all-consuming love. Kaikki nielevää, kaiken kattavaa rakkautta. That is love that is so intense and so one-pointed that it swallows all our other desires. Se on niin suurta rakkautta, että kaikki muut halut ja toiveet sulavat siihen. So true bhakti is just that love to know and to be what we actually are. Eli todellinen bhakti on toisin sanoen rakkaus tuntea, ketä me olemme. Vasana, the vishaya vasanas are the antithesis of that bhakti. Sen vastakohta on just nämä meidän piilevät taipumukset, vishaya vasanat. So to the extent to which we cultivate true love just to know and to be what we actually are, siinä määrin kun tätä kultivoidaan, tätä varsinaista rakkautta itseämme kohtaan, haluten tietää, keitä olemme. To that extent we will lose our vishaya vasanas, our inclination to experience other things, which are the seeds for all our likes, dislikes, desires and so on, will grow weaker. Siinä määrin meillä heikkenee sitten tietysti nämä piilevät taipumukset, vishaya vasanat, eli nämä piilevät halut ja toiveet ja oma tahto, sitä mukaan heikkenee. That weakening of our vishaya vasanas is what is called vairāgya. Ja vairāgyaksi just kutsutaan tätä näiden halujen ja toiveiden heikkenemistä. Vairāgya means the state of vairāga. Se tarkoittaa viragan tilaa itse asiassa. Vairāga means freedom from raga. Viraga tarkoittaa vapautta raagasta. Raga means passion or desire or love for anything other than ourselves is raga. Raga tarkoittaa kaikkea sitä intohimoa tai halua ja mihin tahansa muuhun oma itseämme. In Sanskrit, they often talk about raga dvesha. Raga dveshasta puhutaan usein sanskritissa. Raga dvesha means, sometimes it's translated as love and hatred, but it's generally translated as likes and dislikes. Yleensä se käännetään tarkoittamaan asioista, joista pidetään tai ei pidetä. That is, vasanas are our inclinations, so they are like seeds. Eli tosiaan vasanat on ikään kuin siemeniä. So when they sprout, their first stage of development is as likes and dislikes. Eli kun ne alkaa itää, niin ensimmäiset muodot näistä piilevistä taipumuksista on nämä asiat, mistä pidetään tai mistä ei pidetä.
And those likes and dislikes then grow into desires, attachments, fears, all these other things. Ja sitten nämä taas sitten nämä kasvaa taas tämmöisiksi haluiksi, toiveiksi ja muihin himoiksi ja haluiksi, joita halutaan. And they in turn give rise to all our other thoughts. Ja ne tietysti luo lisää muita ajatuksia. Including this whole universe. Mukaan lukien tämä universumi. According to Bhagavan, the whole of this world is nothing but our own dream. Bhagavanin mukaan koko tämä maailmaksi kutsuttu ei ole mitään muuta kuin oma unemme. And whatever we see in a dream is just a projection of our vishaya vāsanās. Ja mitä tahansa me tässä unessa nähdään, on vain heijastuma meidän omista piilevistä haluista ja toiveistamme. So the vāsanās are the seeds that give rise to all this. Eikä nämä vaasanat on nämä idut tai siemenet, mistä kaikki tämä sitten lopulta syntyy, ilmenee. So as I was saying, the bhakti and vairāgya, though they're two terms, they're essentially referring to two sides of the same thing. Bhakti ja vairāgya on periaatteessa kolikon kaksi eri puolta. So both, I mean, we need both. And the more we have bhakti, the more our bhakti grows, the vairāgya will grow along with it. Eli kumpaakin tarvitaan. Mitä enemmän meillä on bhaktia ja rakkautta Jumalaa kohtaan, sitä enemmän vähenee myös nämä piilevät taipumukset ja nämä halut ja toiveet. That is, the more our bhakti grows, the more our desire for other things will wane. Eli mitä enemmän rakkautamme bhaktimme kasvaa, sitä vähemmän meillä on haluja ja toiveita mihinkään muihin asioihin. So this is how we surrender our will to the will of God. Näin tällä tavoin me ikään kuin luovutaan omasta tahdostamme ja vain Jumalan tahto ja jäljellä. So we need bhakti and vairāgya in order to succeed in this path. Eli tällä polulla, Bhagavanin polulla tosiaan tarvitaan kumpaakin sitä, sekä tätä vairāgyaa, tätä kiinnikkeistä luopumista ja bhaktia, rakkautta. They are the keys to success in this path. Ne on avainasemassa tällä polulla menestymiseksi. That's why Bhagavan often said, bhakti is the mother of jnana. Sen takia Bhagavan usein sanoi, että bhakti on jnanan äiti. This is the path of complete surrender, of giving up everything. Tämä polku tarkoittaa kaikista luopumista itse asiassa. So why would we give up everything? It can only be for love. Otherwise there'd be no reason to give up everything. Miksi luopuisimme kaikesta? No ainoastaan rakkauden takia, minkään muun takia se tuskin onnistuisi. So how then do we cultivate this bhakti and vairāgya? Miten sitten kehittää tätä tämmöistä vairāgyaa ja bhaktia ylipäätään? The most effective means is this path of Atma-vichara. Tehokkain keino on tämä itsetutkimus. That is, to succeed in this path of bhakti and vairāgya, to succeed in this path of Atma-vichara, self-investigation, we need bhakti and vairāgya. Mutta taas onnistuaksemme tässä itsetutkimuksen polulla tarvitaan vairāgyaa, eli luopumista näistä kiinnikkeistä ja näistä sidoksista, ja tarvitaan myös bhaktia eli rakkautta. And to cultivate that bhakti and vairāgya, we must try to follow this path of Atma-vichara. Taas toisekseen, jotta nämä kaksi asiaa, vairāgya ja bhakti, kehittyvät ja kasvavat, tarvitaan taas toisaalta itsetutkimusta. So how does this work? Miten tämä nyt sitten toimii? At every moment, we have a simple choice. Jokaisella hetkellä meillä on yksinkertainen valinnan mahdollisuus. Either we allow our mind to go outwards to attend to things other than ourselves. Joko annamme mielemme suuntautua ulospäin eri asioihin, mitä halutaan. Or we turn our mind back and attend only to ourselves. Tai käännetään huomiomme takaisin sisäänpäin vain itseämme. That is, every moment, either we're attending to ourselves or we're attending to other things. Eli jokaisena hetkenä itse asiassa keskitymme joko ulospäin suuntautuneena tai sitten itseämme. It's not quite a matter of either this or that. It's not quite so black and white. Se ei ole ihan ehkä näin mustavalkoista tietenkään. There are many shades of grey. On kaikki harmaan eri vaihtoehdot, vivahteet tässä. Because when we start on this path, we are not able to turn our attention a full 180 degrees back towards ourselves.
Tämä johtuu siitä, että kun täällä polulla aloitetaan, niin emme pysty heti kääntämään 180 astetta huomiota, eli sisäänpäin. So we turn our attention towards ourselves, but only partially. Joten tietysti tätä sisäänpäin kääntymistä tapahtuu, mutta vain osittain. So there we're somewhere in that shade of grey. Ja jossain siinä harmaiden eri alueilla sitten niin. We are trying to attend to ourselves, but we're not completely letting go of other things. Ja, eli me yritetään kyllä keskittyä tähän itseämme, mutta ei täysin kuitenkaan luovuta muista asioista. But the more we attend to ourselves, the more we are thereby cultivating that sattvasana, the inclination just to be. Mutta mitä enemmän tätä harjoittaa, niin sitä enemmän me kultivoidaan tätä halua pelkästään olla. That is bhakti. Se on rakkautta. And we are weakening our vasanas. Ja heikennämme sitten taas näitä piileviä taipumuksia. That is vairāgya. Se on vairāgya. That is the vasanas, as I said, vasanas means inclinations. Eli vāsanat tarkoittaa näitä tosiaan piileviä taipumuksia. So why do we have such strong vasanas? Miksi meillä on näin voimakkaita piileviä taipumuksia? Because we've cultivated these vasanas in the past. Niin. Me ollaan kehitetty ja kasvatettu näitä niin paljon ja pitkään menneisyydestä. That every time we allow ourselves to be swayed by our vasanas and to go out to see this wonderful thing and that wonderful thing. Koska kaikki valveiluaika käytetään tähän, että me halutaan edelleen ruokkia ja mennä ulospäin eri kohteisiin ja eri toiveet haluvia. We are nourishing and sustaining the vasanas. Me tavallaan ruokitaan ja pidetään yllä näitä piileviä taipumuksia. But every moment we turn and attend to ourselves, we are weakening them. Mutta kaikki ne hetket taas, kun käännetään huomioon itseämme, niin nämä asiat, nämä piilevät omien taipumukset heikkenevät. So the vasanas are the main obstacle we're up against in this path of self-investigation. Eli tosiaan tämä suurin este tässä meillä on nimenomaan nämä vāsanat, eli nämä piilevät taipumukset ja toiveet. So when Bhagavan wrote Nāṉ Ār, it was originally questions and answers. Bhagavan wrote it as an essay. Bhagavan alun perin kirjoitti tämän Nāṉ Ār, kuka minä olen, esseen muotoon. He wrote it as an essay consisting of 20 paragraphs. Se sisälsi 20 säettä tai jaetta. And two of those paragraphs are devoted entirely to this subject of vasanas and how we can overcome vasanas by Atma-vichara. Ja 2 näistä jakeista on täysin omistettu nimenomaan tälle, että kuinka näiden vasanoiden kanssa, tai kuinka niitä heikennetään. And these 2 paragraphs are right at the heart of Nāṉ Ār. No ihan tämän Nāṉ Ār, kuka minä olen, teoksen ihan sydän tai keskiössä. That is, they are out of the 20 paragraphs, they're paragraphs 10 and 11. Eli just 20 säkeistä ne ovat säkeet 10 ja 11. So indirectly, Bhagavan is indicating to us this is the heart of what this path of self-investigation is all about. Eli itse asiassa tässä niin kulminoitu Bhagavan ikään kuin näyttämään, että tässä keskiössä on tämä kulminoitumispiste, mistä on kyse tässä itse tutkimuksessa ja tässä polussa. These 2 paragraphs are so important. I will end this talk by talking about these 2 paragraphs, and then we can come to questions and answers. Eli hän käy läpi tämän 10 ja 11 säkeen tästä Nāṉ Ār, kuka minä olen, teoksesta, ja sen jälkeen sitten on mahdollisuus esittää kysymyksiä. What he says in paragraph 10 is, säkeistössä 10 Bhagavan sanoo, in the first sentence, even though vasanas, which come from time immemorial, rise in countless numbers like ocean waves, they will all be destroyed when swarupa dhyana increases and increases. Vaikka swarupa dhyana. Would you like me to read it in smaller sections? Yeah, maybe. Yeah. Please. Okay. Even though vasanas, which come from time immemorial,
rising countless numbers like ocean waves. Vaikka niin kuin aallot nousevat ja laskevat ja aina tulee uusia aaltoja, vaikka näitä piileviä taipumuksia tulee tauottaa ja uudestaan. They will all be destroyed. Ne kaikki tulevat hävitetyksi. When Swarupa Dhyana increases and increases. Kun Swarupa Dhyana kasvaa ja kasvaa. Swarupa Dhyana. Swarupa means our real nature. Swarupa tarkoittaa meidän todellista luonnetta. In other words, what we actually are. Eli toisin sanoen, keitä me oikeasti olemme. And dhyana means meditation, contemplation, or attention. Ja dhyana taas tarkoittaa sitten meditaatiota tai keskittymistä, huomion keskittämistä. So Swarupa Dhyana means self-attentiveness. Swarupa Dhyana tarkoittaa itsen huomioimista itse asiassa. So it's another synonym that Bhagavan uses to describe a practice of Atma-vichara. Eli se on taas synonyymi itse tutkimukselle toisin sanoen. So he said all the Vishaya vasanas will be destroyed when Swarupa Dhyana increases and increases. Eli itse tutkimuksen myötä kaikki nämä piilevät taipumukset ja toiveet tai halut tulevat katoamaan sen avulla. What he implies by increases and increases is increases in depth, intensity and duration. Ja tietysti tässä kasvamisella, itse tutkimuksen harjoituksen kasvaminen viittaa siihen intensiteettiin ja siihen asian syvenemiseen jatkuvan harjoituksen takia. That is, the more we cling to self-attentiveness, the more the vasanas will be weakened, is the implication. Eli mitä enemmän kiinnitämme huomioon tähän todelliseen itseämme, sitä heikommaksi nämä piilevät taipumukset käyvät. And then in the second sentence of this paragraph, he says, without giving room even to the doubting thought, destroying so many vasanas, or dissolving so many vasanas, is it possible to remain only as Swarupa? Ja ilman, että vajotaan tähän tämmöiseen epätoivoon tai epäilyyn, että näin monien vaasanoiden piilevien taipumuksen tuhoaminen ja sen omana itsenä oleminen. So instead of giving room to even such thoughts, he says, it is necessary to cling tenaciously to self-attentiveness. Eli ei anneta toisin sanoen, jos nyt suoraan kääntää, että ei anneta näille epäilyksille edes sijaa, pystytäänkö nämä kaikki piilevät taipumukset edes voittamaan tai hävittämään, vaan entistä enemmän vaan keskitytään tähän itsetutkimuksen harjoittamiseen. What this implies is that if we cling to self-attentiveness firmly, we won't give room to the rising of any other thoughts. Eli toisin sanoen, mitä kiinteämmin ja mitä intensiteemmin, miten voimakkaammin, sanotaan näin, kiinnitämme huomiota tähän itseämme, harjoitamme itse tutkimusta, niin sitä vähemmän on tilaa tai sijaa näille piileville taipumuksille. That is when we see the strength of our Vishaya vasanas, how much they keep on pulling our mind outwards, we may think, oh, this is hopeless. How can I ever succeed? Niin kuin tässä me huomataan, että kun näitä toiveita ja piileviä taipumuksia tuntuu olevan loputon määrä, että miten tästä ikinä pystyy selviämään voittajana, niin kuin sanotaan. But Bhagavan says, don't give room for such thoughts. Mutta Bhagavan sanoo, että ei pidä antaa moiselle ajatukselle sijaa. Just cling on to self-attentiveness. Keskity vain tähän itse In huomioon. other words, try your best. Eli yritä parhaasi. If we sincerely try, we will eventually succeed. Jos me vilpittömästi yritämme, lopulta me onnistumme. And then in the third and final sentence of this paragraph, he says, however great a sinner one may be, Ja sitten tässä kolmannessa lauseessa tässä säkeistössä sanotaan, että olipa ihminen miten suuri syntinen tahansa. instead of lamenting and weeping, I am a sinner, how am I going to be saved? Sen sijaan, että valitetaan ja murehditaan, olen syntinen ja kuinka minä voisin pelastua. If one completely rejects the thought that one is a sinner,
jos kerta kaikkiaan hylkäämme koko itse ajatuksen, että olemme ylipäätänsä syntisiä. And is zealous or steadfast in self-attentiveness, Ja sen sijaan määrätietoisesti keskittyisimme itseemme. one will certainly be reformed. Pelastumme ihan varmasti. In other words, this is an assurance we'll certainly be saved if we follow this path. Eikä toisin sanoen pelastumme varmasti, jos kuljemme tätä polkua. It doesn't matter how many great sins we may have done in the past. Sillä ei ole mitään merkitystä, miten suuria ja miten paljon syntiä olemme ennen tehneet. The idea, I have done sins, I am such a great sinner, these are just thoughts in the mind. Koska nämä on pelkkiä ajatuksia, minä olen syntinen, minä olen tehnyt niin paljon syntiä. Nämä on pelkkiä ajatuksia mielessä. So we shouldn't give room for such thoughts. Semmoiselle ei pitäisi antaa lainkaan sijaa. We should just cling firmly to self-attentiveness. Pitäisi vaan keskittyä tähän itsehuomioon. If we do so, we will certainly succeed. Näin tehden menestymme varmasti. And then in the next paragraph, he continues the same subject about Vishaya Vāsanās. Seuraavassa säkeessä 11 hän jatkaa samalla teemalla. In the first sentence, he says, as long as Vishaya Vāsanās exist in the mind, Hän sanoi ensimmäisessä lauseessa, niin kauan kuin näitä piileviä taipumuksia on mielessä, so long is the investigation who am I necessary. niin kauan on jatkettava harjoitusta, kuka minä olen. I'll just explain this a little. That is, it is the very nature of ego to have Vishaya Vāsanās. Hieman avataan tätä asiaa. Egon luonteeseen kuuluu nämä tämmöiset piilevät taipumukset. Because as Bhagavan said in verse 25 of Uḷḷadu Nāṛpadu, which I spoke about earlier, the nature of the mind is to be always grasping form. That means always attending to things other than itself. Niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiinkin säkeessä 25 Uḻḷadu Nāṛpadussa, että egon luonteeseen kuuluu aina tarttua johonkin muuhun kuin itseensä, eli johonkin kohteeseen tai muotoon. And our inclinations to attend to other things are what are called Vishaya Vāsanās. Ja nämä meidän taipumukset tosiaan tarttua muihin asioihin ulkopuolella itseämme on just nämä Vishaya Vāsanāt. So he says here, as long as Vishaya Vāsanās exist within the mind. Eli niin kauan näitä piileviä taipumuksia, Vishaya Vāsanāita on mielessämme. So what does this imply? Mitäs tämä nyt sitten, mistä tämä viittaa? How long will Vishaya Vāsanās exist in the mind? Kuinka kauan nämä Vishaya Vāsanāt sitten ovat olemassa? So long as ego survives, it will have Vishaya Vāsanās. Niin kauan kuin ego on olemassa ja voi hyvin, niin kauan näitä on näitä piileviä taipumuksia. So the implication here is, so long as there is ego, so long as we are aware of anything other than ourselves, so long the investigation who am I is necessary. Eli niin kauan kuin näitä taipumuksia on, niin kauan kuin on sellainen ego on olemassa, itsetutkimusta on harjoitettu. So we must continue investigating ourselves until we're no longer there to investigate anything. Eli itsetutkimusta harjoittaa niin kauan kuin emme enää ole sitä harjoittamassa. Until we dissolve permanently back into our source and just remain as pure awareness. Ennen kuin palaamme takaisin sinne alkulähteeseemme. Awareness that is never aware of anything other than itself. Ja ollaan tietoisia vain itsestämme. Until then, this investigation is necessary. Siihen saakka tätä itsetutkimusta on harjoitettu. And then he goes on to say in the next sentence, as and when thoughts appear, seuraavassa lauseessa hän sanoo, silloin kun ajatuksia nousee, then and there it is necessary to annihilate them all by vicharana. Sillä nimenomaisella hetkellä on tutkittava tai harjoitettava tätä harjoitusta ja ikään kuin kysyttävä, mistä nämä ajatukset nousevat ja kenen ajatuksia ne ovat. In the very place from which they arise. Juuri silloin, kun ajatuksia syntyy. What does he mean by in the very place from which they arise? Mitä se tarkoittaa, että just juuri sillä hetkellä, kun ajatuksia nousee? That is, vasanas sprout as thoughts. Se tarkoittaa sitä, että nämä piilevät taipumukset tulee esille ajatuksina. If we allow our attention to follow those thoughts,
jos sallimme huomiomme seurata näitä ajatuksia, we are under the sway of our vāsanās. me ollaan näiden taipumuksien armolla, piilevien taipumusten armoilla ikään kuin. So we shouldn't allow our mind to go away from ourselves, our attention to go away from ourselves. Eli huomio pitäisi pitää meissä omassa itsessämme eikä päästää sitä menemään ulospäin. If we cling to self-attentiveness so firmly that we are not swayed by our vishaya vasanas, in other words, that we don't allow our attention to go away towards anything else, Jos pystymme pitämään huomiomme niin tiukasti kiinni tässä itsessämme, emmekä anna näiden piilevien taipumuksien viedä meitä ulospäin ajatusten muodossa. that is what Bhagavan means by annihilating all the thoughts in the very place from which they arise. No, sitä Bhagavan tarkoittaa, että juuri siinä ja nyt kun ajatus nousee, niin ei seurata ajatuksia, anneta niiden viedä meitä ulospäin, vaan pysytään kiinteästi omassa itsessämme. That is, thoughts arise only in our awareness, in our view. Siis ajatuksiahan syntyy ainoastaan meidän tietoisuuteen, me olemme niistä tietoisia. So they cannot appear unless we attend to them. Joten niitä ei oikeastaan voi syntyä, ellei me huomioida niitä. So if we attend to ourselves Jos keskitymme vain itseemme, so firmly that we don't allow our attention to go away towards other things, niin tiiviisti, että me päästä huomiota menemään ulospäin muihin asioihin. as soon as the vishaya vasana sprout as thoughts, they will be destroyed then and there. Eli heti kun tämmöinen piilevä halu tai toive nousee sinne ajatuksena, että se haihtuu saman tien. It's just like if seeds are in the ground, if they try to sprout and there's no water, they'll very quickly shrivel and die. Niin, vähän niin kuin siemenet tosiaan, jos siemenet on maassa, mutta niille ei anneta vettä, niin ei ne siitä kasva mihinkään, ne vaan kuolevat pois. So vasanas are the seeds and the thoughts are the sprouts. Niin, eli vasanat on näitä pidontaimukset, on näitä siemeniä, ja nämä ajatukset ovat näitä ituja, tai mikä nousee sitten näistä siemenistä. And our attention is the water on which they depend for their survival. Ja huomiomme sitten on ikään kuin se vesi, mikä on olennaista, jotta ne yleensä pystyy olemaan olemassa tai kasvamaan. So if we attend to ourselves so keenly, but we don't give room for our attention to go away towards anything else, Eli jos me pidämme huomiomme itsessämme niin tiivisti, että me päästä sitä menemään muihin kohteisiin, they will all be destroyed. kaikki katoavat ja häviävät tällä tavalla. That is Bhagavan's path is such a simple path, and it is so clear. The way he explains it here, we can understand the process so clearly what is happening. Bhagavanin polku on tässä mielessä todella yksinkertainen, koska tällä tavoin me nähdään, kun tarkkaavasti mietimme, niin me nähdään, mikä tämä prosessi syntyy, kuinka tämä tapahtuu ja miten se on niin kuin estettävissä. Or at least what would be happening if we were clinging firmly to self-attentiveness. Ainakin teoriassa näin tapahtuisi, jos kiinnittäisimme huomiota tosiaan vain itse. So that is the first two sentences. Then in the third sentence, he talks about vairāgya. Ja sitten kolmannessa lauseessa hän puhuu tästä vairāgyasta. He gives a very beautiful definition of vairāgya. Hän antaa hyvin kauniin kuvauksen siitä. He says, not attending to anya, that means to anything other than ourselves, is vairāgya. Vairāgya on sitä, että ei anneta huomioon kiinnittyä mihinkään muuhun. And he uses another term, nirasa, Nirasa on toinen termi, mitä hän käyttää tässä. which means the same as vairāgya. Se tarkoittaa itse asiassa sama kuin vairāgya. That asa means desire, Aasa tarkoittaa halua, nirasa means desirelessness. ja nirasa tarkoittaa tietysti haluttomuutta tai ilman halua. So vairāgya and nirasa are two synonyms. Periaatteessa ne on synonyymejä keskenään nämä kaksi sanaa. So the whole sentence is, not attending to anything other is vairāgya or nirasa. Eli virassa tai vairāgya on sitä, että ei kiinnitä huomiota mihinkään muualle toiseen. That is, vairāgya and nirasa are both the opposite of desire.
Eli ne on itse asiassa halun ja toiveiden vastakohtia kummatkin. It is desire that makes us attend to things other than ourselves. Koska se on nimittäin halu, mikä saa meidät haluamaan jotain muita asioita. And the seeds of those desires are vishaya vasanas. Ja vishaya vasanat tosiaan nämä siemenet, näistä siemenmuodossa nämä meidän halut ja toiveet. So if we truly have vairāgya or nirasa, freedom from desire, we will not attend to anything other than ourselves. Nyt jos meillä olisi tämä vapaus näistä, olisimme vapaita näistä toiveista ja pienemmistä taipumuksista, niin emme suuntautuisi ulospäin mihinkään näihin muihin asioihin. And in the next sentence, he says, not leaving or letting go of oneself is jnana. Ja jhanaksi sanotaan sitten seuraavassa lauseessa sitä, että pysytään omana itsenään eikä salita mielen tai huomioon ennen kaikkea mennä pois itsestämme. That is, the way these two sentences are constructed in Tamil, they're a beautiful pair. Ja tamiliksi tämä on todella kaunis pari, tämä säkeistöt 10 ja 11. That is, he's contrasting the two. Not attending to anything else is vairāgya. Tuolla heijastaa näillä kahdella toisiaan. Vairāgya on sitä, että ei kiinnitä huomiota mihinkään toisaalle. And not leaving oneself is jnana. Ja sitten jhana on taas se, että ei poistu itsestä, tai siis huomio ei poistu omasta itsestä. So not leaving ourselves means not ceasing to attend to ourselves. Eli se, että ei salita huomioon poistuu itsestämme, on se, että pysytään kiinni itsessämme. If we attend to ourselves so keenly that we don't leave ourselves, Ja jos pysytään niin tiivisti tässä itsessämme, ettemme siitä poistu, we are thereby not attending to anything else. emme näin ollen keskity mihinkään tai kiinnitä huomiota mihinkään muuhun. So in the next sentence, he says, in truth, these two are just one. Ja seuraavassa lauseessa hän sitten Bhagavan toteaakin, että periaatteessa nämä kaksi tarkoittaa yhtä ja samaa asiaa. These two means vairāgya and jnana. Nämä kaksi tässä tietysti viittaavat vairagyaan ja jhanaan. Jnana is not leaving ourselves. Jhana tarkoittaa, että ei poistuta omasta Vairāgya is not attending to anything else. Ja vairāgya, että emme kiinnitä huomiota mihinkään muuhun. So they're one and the same thing. Joten kyse on yhdestä ja samasta asiasta. And then in the next sentence, he gives a beautiful analogy to emphasize the importance of vairāgya. Seuraavassa lauseessa hän sitten antaa tämmöisen kauniin esimerkin tai vertauskuvan tästä asiasta. The analogy he gives is, Hän kertoo seuraavaa vertausta. just as pearl divers tying stones to their waists and sinking pick up pearls that are found at the bottom of the ocean, Vähän niin kuin helmen kalastajat, kun ne sitoo painovyön uimalle ja sukeltavat syvälle mereen poimiakseen helmen meren pohjasta. likewise, Samoin each one sinking deep within oneself with vairāgya vairagyan kiinnittymättömyyden avulla, kun sukellamme syvälle itseemme, may attain the pearl of self. voimme nähdä tämän itsen helmen. That is, here Bhagavan is comparing vairāgya to the stones that pearl divers tie to their waist. Tässä se vairagya on vertauskuvallisena nämä kivet tai painovyö, mikä on vyötäisillä, jolla päästään näihin syvyyksiin. Without tying stones to their waist, pearl divers cannot sink deep enough to reach the bottom of the ocean. Koska ilman näitä painovyötä on mahdotonta sukeltaa tarpeeksi syvälle merelle. Likewise, without firm vairāgya, we cannot turn our attention back to ourselves deeply and keenly enough to know what we actually are. Eli sen takia ilman vairagyaa me emme pääse tarpeeksi syvälle itseemme, jotta voisimme kiinnittyä tähän itseen. And it's important to remember that whatever Bhagavan says about vairāgya, by implication it means bhakti and vairāgya. Se tarkoittaa, mitä tahansa Bhagavan sanoo vairagyasta, se tarkoittaa periaatteessa vairagyaa ja bhaktia.
Because bhakti and vairāgya are inseparable. koska ne on erottumattomat toisistaan. So in order to succeed in this path, we need great love Joten onnistuksemme tällä polulla tarvitaan suurta rakkautta, to know ourselves tuntea itsemme, and intense vairāgya, freedom from desire to attend to anything else, to experience anything else. ja suurta riippumattomuutta haluta mitään muita asioita tai olla kiinnittymättä mihinkään muihin asioihin. So all that Bhagavan is asking us to do is to try as much as possible to cling firmly to self-attentiveness. Eli se, mitä Bhagavan tässä toivoo meidän tekevämme, on kiinnittyä niin paljon kuin pystymme tähän oman itseemme. Nothing else is necessary. Mitään muuta ei tarvita, kun tämä huomioon keskittyminen itse. Because if we cling firmly to ourselves, that is bhakti and that is vairāgya. Koska jos kiinnitämme tarpeeksi voimakkaasti huomioon itseemme, se on bhaktia ja vairāgya samassa. So in the next sentence he says, if one clings fast to uninterrupted swarupa smarana means self-remembrance. Eli jos kiinnitän, seuraavassa lauseessa Bhagavan sanoo, että jos kiinnitämme tarpeeksi tähän, what was the last word? If one clings fast to uninterrupted self-remembrance. Ja keskittyy tähän taukoamattomaan itse muisteluun oikeastaan, voisi sanoa. Until one attains swarupa. Ennen kuin saavutetaan tämä swarupa. Swarupa means our own real nature. Mikä meidän todellinen luontomme toisin sanoen. Adu Andre podum. That alone is sufficient. Vain se on välttämätöntä ainoastaan. Swarupa smarana literally means self-remembrance. Tämä swarupa svarana kirjaimellisesti tarkoittaa itse muistamista. It's another way of saying self-attentiveness. Toisin sanoen itsen huomioimista voisi sanoa toisella tavalla. So all we need to do is try more and more and more to cling to self-attentiveness. Eli ainut se, mitä meidän tarvitsee oikeasti sitten tehdä, on vaan enemmän kiinnittää huomiota tähän itseen. That alone is sufficient. Se on riittävä. Nothing else is necessary. Mitään muuta ei tällä polulla tarvita. We don't need any pujas or japas or dhyanas or pranayama or meditation or tantras or mantras or anything. Ei tarvita mitään pujaa ja mantroja ja jaapaa, eli Jumalan nimen toistamisia, hartauden harjoituksia, meditaatioita tai mitään näitä muita perinteisiä henkisiä harjoituksia. We don't need to read lots and lots of books. Meidän ei tarvitse lukea suuria määriä kirjoja. We don't need to consider lots of philosophical arguments. Eikä tarvitse argumentoida tai väitellä filosofisilla kysymyksillä. All we need to do is cling to self-attentiveness. Meidän tarvitsee vain tarttua voimakkaasti tähän, tai huomioimme siirtää vahvasti tähän itseemme. But so long as we cling to self-attentiveness, the vasanas will continue coming. Mutta siitä huolimatta näitä piileviä taipumuksia jatkaa tulemistaan siitä huolimatta, että tartumme kiinni itsemme. But we can overcome all those vasanas only by clinging to self-attentiveness. Mutta näiden piilevien taipumuksien ainut tapa voittaa ne on juuri tämä tiukka huomioiminen, itsen huomioiminen. So Bhagavan concludes these two paragraphs about vasanas with the final two sentences. He gives an analogy. Lopuksi Bhagavan antaa kahdessa viimeisessä lauseessa tämmöisen esimerkin tai esimerkin. He doesn't say anything except the analogy, so we have to infer what this analogy means. Täytyy tulkita, mitä tämä vertaus nyt sitten mahdollisesti tarkoittaa. But it's very clear in the context what the analogy means. Mutta aika selkeä, mitä se tarkoittaa. What he says is, so long as enemies are within the fortress, se, mitä Bhagavan sanoi, että niin kauan kuin vihollisia on linnakkeessa, they will be continuously coming out from it. Ne tulevat jatkuvasti ulos sieltä linnakkeesta.
if one is continuously cutting down all of them, Sen sijaan, jos me jatkuvasti niitä tuhoamme sitä myötä, kun ne tulevat esille, as and when they come, silloin kun niitä ilmenevät, the fortress will be captured. lopulta valloitamme tämän linnoituksen. So what does this analogy mean? Eli mitä tämä vertaus nyt sitten tarkoittaa? The enemies are the Vishaya vasanas. Nämä Vishaya Vāsanat, piirivät taipumukset, on näitä vihollisia. The fortress is our own heart. Tämä linnoitus on tietysti oma sydämemme. That is, we can explain it in this way. Ego is like the commander-in-chief. No, tämä voi esittää myös niin, että ego on tämä komentaja, päällikkö. The Vishaya vasanas are its army. Ja Vishaya Vāsanat on tietysti piirivät taipumukset, on tämä armeija, sotilaat. Our aim is to kill ego. Tarkoituksemme on tappaa ego. But how can we kill ego so long as it's surrounded by its powerful army? Mutta miten ego voi tappaa tässä vertauksessa, kun se on niin voimakkaan armeijan ympäröimä? So in order to capture this ego and execute it, jotta voidaksemme vangita tai saada vangituksi tämä ego ylipäätänsä, we need to greatly weaken its army meidän täytyy heikentää egon armeijaa voimakkaasti. by cutting down the soldiers as and when they come. Eli tuhoamalla nämä sotilaat, hävittämällä nämä sotilaat sitä mukaan, kun niitä ilmenee. So this ego and its army of vasanas have captured a fortress. Joten tämä ego ja sen armeija on ikään kuin vallannut tämän linnakkeen. What is the fortress they've captured? Mikä se linnake on, minkä on valotettu? They've captured our own heart. Ne on vallottaneet oman sydämemme. They have no business to be there at all. Ei ole mitään asiaa siellä olla alueellakaan. So we need to recapture our heart from them. Ja meidän täytyy toisin sanoen uudelleen valloittaa oma sydämemme. So in order to capture the fortress, we need to besiege it. Joten meidän täytyy ottaa se haltuun, jotta ennen kuin voitamme sen takaisin. So long as we're besieging the fortress, niin kauan kuin tätä ikään kuin hävitetään tätä linnoitusta, the enemy have to keep on coming out. Vihollisen täytyy ja tulee ulos. Why do they have to come out? Miksi niiden täytyy tulla ulos? Because they've got no food and water in their fortress. Niin, koska siellä rinnakkeesta on loppunut ruokaa ja juoma. If they don't come out, they'll starve. Jos ne ei tule ulos sieltä linnakkeesta, ne näätyvät nälkään. So they come out to forage for food and water. Joten ne tulevat ulos linnakkeesta saadakseen vettä ja ruokaa. What is the food and water on which they survive? Mikä tämä on tämä vesi ja ruoka, minkä takia, millä ne pysyy elossa? Our attention. Meidän huomiomme. So how do we cut them down? Eli miten me sitten tuhoamme nämä sotilaat? By attending to ourselves so keenly that we thereby don't allow our attention to be swayed away from ourselves by them. Eli keskittymällä huomiomme niin tiivisti omaan itseemme, että emme anna näiden sotilaiden, eli näiden vaasanoiden viedä meidän huomiota. So we besiege the fortress by being self-attentive. Eli valloitamme takaisin ja valloitamme tämän linnoituksen omalla huomioimalla itseämme. And for our siege to be effective, in order to be victorious, we have to cut them down as and when they come. Ja ollaksemme voitokkaita tässä taistelussa, meidän on tosiaan hävitettävä nämä sotilaat sitä mukaan, kun niitä nousee ja tulee esille. And we can cut them down only by clinging firmly to self-attentiveness. Ja se onnistuu vain huomioimalla, itse huomiolla. That's why Bhagavan says, if one is continuously cutting all of them down as and when they come. Sen takia Bhagavan sanoi, että jos tuhoamme näitä sotilaita sitä mukaan, kun niitä ilmenee. That means if we cling firmly to self-attentiveness, eli tartutaan voimakkaasti itseemme, huomioimme itseemme. The fortress will eventually be captured. Lopulta me valloitamme ja voitamme takaisin tämän linnoituksen. That is, we'll be able to enter our own heart. Eli menemme takaisin omaan sydämeemme. Capture this rogue ego.
nappaamme kiinni tämän, vangitsemme tämän egon, execute him, teloitamme sen, and when he is executed, all his army will scatter. ja kun ego on teloitettu, myös egon armeija on tietenkin voitettu. That is why the annihilation of ego is often called vāsanakṣaya. Vāsanakṣajaksi kutsutaan yleensä tätä egon hävitystä tässä mielessä. Vāsanakṣaya means destruction of ego. Of vāsana, sorry. Se tarkoittaa siis näiden piilevien taipumuksien hävittämistä. Vāsanas are just like the leaves and branches on a bush. Vāsanat oikeastaan on niin kuin puun tai pensaan oksat ja lehdet. Ego is the root. Ego on se itse juuri. If we cut the root, Jos me katkaisemme juuren, the leaves and branches will all die. myöskin tietysti oksat ja lehdet kuolevat. Or to be more precise, without ego, there cannot be any vāsanas. Tai ollaanko vielä tarkempia, niin ilman sitä egoa tai juuria ei voi olla mitään näitä oksia ja lehtiäkään. Because vāsanas are just inclinations. Vāsanat on vain näitä tämmöisiä seurauksia ikään kuin. Whose inclinations are they? Kenen seuraamuksia ne on? They are ego's inclinations. Egon tietenkin. So when ego is annihilated, its vasanas will be annihilated along with it. Niin, eli kun ego on hävitetty, myös nämä kaikki muut piilevät taipumukset on sitä myöten hävitetty. So from all this, we can understand how bhakti and vairāgya are absolutely key to this success in this path. Eli bhakti ja vairāgya ovat aivan ehdottoman tärkeässä asemassa tässä tällä polulla. Tämän mukaan. Bhagavan often used to explain the whole spiritual path is a battle within our own will. Bhagavan kertoi usein, että koko henkinen polku on itse asiassa tämä meidän oma sisäinen taistelumme. That is, it's a battle between our sat-vasana and our vishaya-vasanas. Eli se on oikeastaan tämän sat-vasanan ja vishaya-vasanoiden välinen taistelu. There's a verse in Vācaka Kōvai in which Bhagavan says, I can't remember the exact meaning, but I'll just explain the idea. That is, in the Puranas means the traditional, the mythological stories. There are lots and lots of Puranas. There are lots of stories about different gods and goddesses and all these things. Puranoissa kerrotaan, tai siinä on siis tuossa Vācaka Kōvai-kirjassa on kertomus, Bhagavan kertoo Puranoista, joka on täynnä tämmöisiä kaiken maailman seikkailuja ja tarinoita, intialainen teos, klassikko. Many of the Puranas talk about a fight between devas and asuras. That's between gods and demons. Eli näissä Puranoissa tosiaan puhutaan on näitä taisteluja jumalien ja paholaisten tai eri voimien välillä. That is, the demons are always trying to take over heaven and subjugate the devas, the divine beings. Eli devat yrittävät aina vallottaa näitä taivaallisia olentoja tai taivaita. So the devas have to fight back to defend themselves. Devojen pitää siis taistella takaisin voittaakseen nämä vastustajat. So Bhagavan said that mythological fight between devas and asuras, what does it signify? Devojen ja asureen tämmöinen symbolinen taistelu, mikä se Bhagavan, mitä se tarkoittaa Bhagavan mielestä? It signifies the battle between the good and evil within us. Tietenkin sitä hyvän ja pahan taistelua meissä kaikissa. What is good? Mikä on hyvää? Only the sat-vasana. Vain tämä sat-vasana. What is evil? Ja mikä on sitten paha? The vishaya-vasanas. Ne vishaya-vasanat tietysti. Because it is the vishaya-vasanas that appear as this vast universe. Nämä vishaya-vasanat ilmenevät juuri tästä äärettömänä universumina. So all the problems we experience in life, all the misery, all the inevitable diseases and death and everything in life is just a sprouting of our vishaya-vasanas. Kaikki ne surut, murheet ja sairaudet ja muut ikävyydet elämässämme on oikeastaan vain näiden vishaya-vasanoiden eri ilmenemismuotoja loppujen lopuksi.
So they are what Bhagavan refers to here as the enemies. Ne on niitä, mitä Bhagavan tässä viittaa vihollisiksi. And what he implies in that verse of Guru Vācaka Kōvai, they are the asuras, the demons. Eli näitä asuroita, näitä demoneja siinä Vācaka Kōvain kertomuksessa. So we can conquer them only by clinging to self-attentiveness. Eli me voidaan vallottaa näitä tosiaan ainoastaan kiinnittämällä huomioon itseemme. And to the extent we cling to self-attentiveness, ja siinä määrin kun kiinnitämme huomiota itseemme, we are thereby surrendering ourselves to God. Siten myös luovumme omasta tahdostamme Jumalan tahdolle. So I've talked for a very long time. I had no idea when I started where I was going to go, but one gave me ideas and I just followed them. It's okay. It's okay. Because actually it's good. In this case, we don't have so many participants. I was thinking that also. Yeah. So it's very good. Now we have material. No, thank you very much about this brief introduction here. Yes. I'm always very brief. Yeah, I know. No, actually, it's perfect and really good. Actually, in this situation, because it's one big great whole now. Yes, because this is the beauty about Bhagavan's teachings. All are so coherent. They're all neatly connected together, and it's all so logical and reasonable. Yes. Bhagavan doesn't ask us to do something. He explains why we should do it and what will happen when we do it. What will be the result. Yes. And it's all so clear. That's true.